Hyvät naiset ja herrat, seuraava ohjelma on Klaffikko. Otto 1. Ja kahva. Näin hellureihellä tunteette oikein mukavaa rollipäivää jälleen teille kaikille itään, etelään, pohjoiseen, länteen, missä ikinä olettekaan. Ladies and playboys, damen und herrar, ikään sukupuolen ulkonäköön, uskontokunta tai varallisuusasteeseen katsomatta. Tervetuloa Klaffikon pariin. Tämänkertainen Klaffikko onkin sitten siinä mielessä mielenkiintoinen, että vastapäätäni istuu kaksi todella komeaa kaveria, jotka tulevat sitten kertomaan elokuvateatteri filmipyörästä, eli Henrik Mäki ja Miro Seppänen. Tervehdys, herra. Kiitoksia. Kiitos oikein paljon. Ennen kuin ruvetaan selvittämään, että ketä te olette ja mikä on filmipyörä, niin järkytetään kuuntelijoita yhdellä kappaleella ja otetaan elokuvasta Bike Riders -biisi My Baby, ja tämän esittää Dale Hawkins, ja sitten lähdetään itse asiaan. My baby don't stand no cheating, my baby. Well, my baby don't stand no cheating, my baby. Well, my baby don't stand no cheating. She don't stand none of that midnight creeping. My baby, true little baby, she's my baby. Well, my baby, I know she loves me, my baby. Well, my baby, now I know she loves me, my baby. Well, my baby, now I know she loves me. She don't do nothing but kiss and hug me. My baby, true little baby, she's my baby. No, my baby don't stand no fooling, my baby. Well, my baby don't stand no fooling. When she's mad, there ain't no cooling. My baby, true little baby, she's my baby. Well, my baby, I know she loves me, my baby. Well, my baby, I know she loves me, my baby. Well, my baby, now I know she loves me. She don't do nothing but kiss and hug me. My baby, true little baby, she's my baby. My baby don't stand no cheating, my baby. No, my baby don't stand no cheating, my baby. Well, my baby don't stand no cheating. She don't stand none of that midnight creeping. My baby, true little baby, she's my baby. Yeah, my baby. My baby. My baby. Yeah, my baby. Näin, siinä tosiaan Bike Riders-nimisestä elokuvasta tosiaan otettiin Dale Hawkins My Babe-nimisellä kappaleella, mutta sitten hei, tosiaankin meillä on Henrik Mäki ja Miro Seppänen ja filmipyörä. Valtaosalle meistä elokuvateatterithan tarkoittavat joko elokuvasalia jossakin isossa rakennuksessa tai sitten ihan elokuvateatteria varten rakennettua rakennusta, minne sitten mennään katsomaan eläviä kuvia. Mutta filmipyörä ei olekaan tällainen. Otetaanpa ihan sitten herrojen kertomana, vaikka Henrik aloittaa tuosta, että millainen elokuvateatteri on filmipyörä? No, meillä on pakettiautoon pakattuna toi elokuvateatteritekniikka ja
silloin kun ollaan ulkoilmasesongilla, niin siellä on mukana myös sitten kangas ja muut tämmöiset tarpeet. Ja silloin se on hyvin täys. Ja niitä me kuskaillaan paikasta toiseen ja kasaillaan näytös milloin minnekin. Ja joo, siinäpä se niin kuin pähkinänkuoressa. Me ollaan niin kuin elokuvateatteri siellä, missä sinäkin oli tämä iskulause, mitä nyt tässä kehiteltiin siis siihen, niin että tavallaan niin kuin se perinteinen ajatus elokuvateatterista on se, että sinne mennään ja se on joku kiinteä paikka, mutta meillä on mahdollisuus siihen niin, että me voidaan kuljettaa se periaatteessa minne tahansa ja luoda se elokuvateatteritila sitten niin kuin minne tahansa. Joo. Ja Filmipyörä pääpaikka, niin sanotusti pääpaikka Tampereella. Joo, sieltä käsin me toimitaan. Eihän meillä semmoista mitään niin kuin kiinteitä toimipistettä varsinaisesti ole, että me pyöritään tuolla kunnissa, Pirkanmaan kunnissa ja siellä toteutetaan itseämme. Eli missä paikkakunnilla nyt sitten tarkalleen ottaen olette? Ainakin sen verran tuosta lunttailin tuolla, että Ylöjärvi, Lempäälä, Nokia, Pirkkala, oliko siellä Ruovesi, Orivesi, Pälkäne, Hämeenkyrö, tällaisia nyt ainakin. Siinä ne aika pitkälti on ne paikat, missä me säännöllisesti käydään. Joo. Ja sitten noita ulkoilmanäytöksiä on tietysti silleen vähän tilanteesta riippuen pienemmissäkin paikoissa vielä. Millä tavalla, otetaanpa nyt tämmöinen ulkoilmanäytäntö, kun lähdette rakentamaan, niin mitä vaatii ulkoilma? Siis lähdetään esittämään elokuvaa jonnekin ulos. Mitä se vaatii? No siis sehän vaatii tietysti siis sellaisen tilan, minne mahtuu ihmisiä ylipäätänsäkin, ja kaupungin keskustat ei välttämättä ole niinku se ensimmäinen paikka, mihin ollaan niinku tähtäämässä. Että yksi kaikkein kivoimpia paikkoja, mitä vaikka nyt viime kesän lopulla oli, niin oli esimerkiksi tämä Ramsön kesäteatteri. Eli tavallaan siis se, että siellä on jo katsomo, siellä on jo tavallaan niin kuin periaatteessa kaikki puitteet, mutta sitten se, että sinne kesäteatterin lavalle niin pystytetään se valkokangas ja ammutaan sitten projektorilla sieltä sitten niin kuin yleisön yli sitten niin se kuva. Mutta niin kuin, kyllä näitä on ollut sitten tosiaan niin kuin museoympäristössä, niitä on ollut niin kuin, myöskin Lempäälässä nyt oli sitten niin kuin kaupungin niin siis silleen sanoisiko niin kuin laidalla, ettei nyt missään niin kuin keskustassa, mutta että niin kuin, niitä tiloja on niin kuin ollut tosi erilaisia, mutta eihän se niin kuin periaatteessa niin kuin vaadi sit niin kuin meiltä silleen, niin kuin kun meiltä ne kaikki laitteet tulee, niin siis se, että sähköä tarvitaan jostain. Joo. Mutta eikös tuossa, kun mietitään, otetaan nyt tällainen, että sä olet ulkona jossain, niin sitten täytyy tietysti sää huomioida ja se, että että tulee, onko kova tuuli tai muuta, niin sehän tietysti te joudutte sitten varmaan miettimään aika pitkälti myös äänentoistoa tässä kohtaa. Että siellä kaikki tosiaan kuulee, että yhtäkkiä jos alkaakin tuuli puhaltamaan takaviistosta siellä oikein kunnolla sinne katsomoon, niin kuinka te olette tämän sitten? Joo, se on totta, niin, että useimmat meidän paikoista ei ole kauhean tuulisia. Että toi, minkä Miro mainitsi, tuo Ramsön kesäteatteri, niin se sattuu olemaan semmoinen vähän tuulinen paikka, kun sieltä tuulee järveltä. Mutta samaan aikaan se on myös tosi upea paikka, kun siellä kankaan takana on järvimaisema. Mutta useimmat paikat ei ole tommosia noin tuulisia. Ja sää on vähän semmoinen. Joskus meillä on paikkoja, mihin voidaan siirtää näytös sisään ja ilmoittaa siitä tuolla tapahtumassa saman päivän aikana. Ja joskus taas ei ole, että joudutaan peruuttamaan, jos tulee oikein kova myrsky, mutta en mä tiedä, ollaanko me jouduttu peruuttamaan yhtään näytöstä, että kyllä me ollaan aina saatu johonkin siirrettyä tai sitten ihmiset on istunut pienessä sateessa siellä ja siinäkin on oma tunnelmansa. Pieni sade ei haittaa. Niin, onhan se aika uniikki kokemus silleen Suomen kesässä pienessä sateessa istua elokuvissa. Niin. Sen verran tuossa, teillähän on muuten juhlavuosi tämä vuosi, eli 30 vuotta tulee täyteen. Ja aikaisempi pitäjä, tuo Jari Hallamaa, niin hänhän jossain vaiheessa oli myöskin jossain uimahallissa esittänyt Tappajahai-elokuvan, että siellä on katselijat saanut sitten polskia uimaltaansa samalla ja katsellut elokuvaa. Näin niin. Onko teillä mitään tämmöisiä ajatuksia vähän spesiaalia? Esimerkiksi johonkin sanotaan vanhan jonkun kirkon raunioille jotain kesäiltana niin kauhuelokuvaa tai jotain muuta vastaavaa, että siinä olisi sitten tämä jo ympäristö olisi semmoisen oman efektinsä. No, monenlaisia ideoita meillä tuolla ideoita on. Niitä on niin kuin, ihan koko ajan. Meillä on viikonloput aikaa tuolla noin silleen pyörittellä kaikenlaisia ideoita sillain, niin niitä on tässä tullut. On meiltä uimahalliakin kyselty ja tuosta niin kuin
paikasta puheen ollen, niin meillä oli siihenkin liittyen yksi. Ja mehän ollaan tuolla Pälkäneen Rauniokirkolla vedetty Kuolleet lehdet -näytös tuossa pari vuotta sitten, ja se veti tosi hyvin jengiä, ja oli tosi hieno ilta. Mutta meillä oli siihen samaan paikkaan liittyen tämä myös yksi toinen idea tuossa äskettäin. Niin, kyllä toivottiin siis sitä niin, että oltaisiin saatu siis nyt kun tuli Robert Eggersiltä tämä remake Nosferatusta, niin siis se, että tuonne Pälkäneen Rauniokirkkoon olisi ollut ihan fantastinen laittaa. Aivan. Siis siis myöskin mietittiin siis Herzogin versio tästä Nosferatusta ja niin edes poispäin. Että. Joo, ja mehän mentiin jopa niin pitkälle, että me koitettiin saada Herzogia sinne. Sillä me perusteltiin, kun siellä kirkossa on ollut äskettäin se hanke, että sinne tuotiin näitä jotain keskiaikaisia pääkalloja tuolta Ruotsista. Joo. Niin me koitettiin tällä vähän houkutella, vedota tähän Herzogin uteliaisuuteen, että häntä voisi kiinnostaa tämä ja tulla näyttämään omaa Nosferatuaan tämmöiseen ympäristöön, mutta ei ollut herralla aikaa sitä kuitenkaan. Ai. Ei tullut yllätyksenä, että hän on kiireinen mies. Mutta olette yrittäneet kuitenkin, kyllä, ja siitä hatunnostoarvoinen hatunnosto tästä kohtaa. Eli näette tämä näkymätön hankkijalippis. Tuolla kysytään meidän rollilootassa, eli Livesatissa tuossa, että mitenkä iso kangas teillä muuten on tuolla, kun lähdette ulkoilmanäytäntöihin? Se meidän isompi kangas on 6 metriä leveä. Et sillä on pärjännyt ihan hyvin semmoiseen, niin kuin sanotaan, maks 300 katsojan asti. Ja nyt on tulevalle loppukesälle tulossa muutamia näytöksiä, mihin pohditaan vähän isompaa kangasta, mutta noilla niin kuin meidän pakettiauto ei mahu niin kuin ton isompaa, että sit se pitää niin kuin tilata joltain ulkoiselta toimijalta. Paljonko tuommoinen kangas muuten painaa? Suunnilleen, että varmaan pari kaveria joutuu kanniskelemaan sitä, vai meneekö otatko olkapäälle sitten, kun olet rullannut sen, vai? Se kangas itsessään ei paina kauhean paljon, varmaan jotain hädintuskin 20 kiloa, niin. Ja sitten ne raamitkaan, kun ne menee ne laitetaan osiksi, niin ei nekään sinänsä mitään raskaita ole sitten. Kokonaisuutena, niin kyllä se kokonaisuutena painaa, ja sitä täytyy myöskin sitähän tulee sellainen purje, että tavallaan se täytyy kiinnittää ja laittaa painot ja muuta sen sellaista. Mutta sitten se, että se menee niin moneen osaan sitten se meidän kangas, että kyllä sitä tavallaan yksin sen pystyy siirtämään. Joo, kyllä. Tällä kun on ulkoilmanäytäntö, otetaan nyt tämmöinen, niin kauanko menee kaiken kasaamisessa, noin keskimääräisesti aikaa? Purkaminenhan yleensä on niin sitten varmaan aika paljon nopeampaa. Joo, paikasta riippuen 2 tunnista johonkin 5 tuntiin. Että, se 2 tuntia on aika semmoinen, että jos me ihan, kun me saavutaan paikalle ja tyhjätään paku, niin saman tien runtataan kaikki paikalle, niin me varmaan saadaan se johonkin 2 tuntiin. Mutta me yleensä varataan siihen joku semmoinen 4-5 tuntia varmuudeksi, jos tulee jotain yllätyksiä. Niin. Eli se on ihan täys työpäivä, kun yhden elokuvan käy näyttämässä jossain ulkona. Niin. Mitenkä sitten nämä niin sanotut tämmöiset vakiopaikat, kun käytte, onko ne jotain koulujen auditoriosaleja vai mitä konserttisaleja vai minkälaisissa paikoissa yleensä sitten näytätte elokuvia? Niitähän ne pitkälti on noita koulujen auditorioita ja toki muutamissa kunnissa on sitten poikkeustapauksia, että Nokialla me ollaan kirjastolla, heillä on siellä semmoinen varattava tila ja Pirkkalassa ollaan semmoisessa uudessa konserttisalissa. Okei. Se on oikeastaan, se on aika hieno tila. Joo. Ja Ruoveden urheilutalo on sitten taas sellainen, että siellä on oma kangas ja semmoinen sehän helpottaa paljon sitten. Joo. Ja sekin tila on semmoinen, mikä on ollut aikaisemmin elokuvateatteri käytössä, että siellä on vielä vanha filmiproju siellä. No okei, mutta sillä ette kuitenkaan näytä, että... Ei. Meillä ei ole silleen kummalla kaudella filmiosaamista, ikävä kyllä. Joo, että olette digiajan miehiä. Täällä myöskin kysytään, että onko uutuuselokuvia vai minkälaisia elokuvia näytätte, eli mikä on tällä hetkellä Filmipyörän ohjelmisto? No siis meillä lähtökohtaisesti on uusia elokuvia. Eli tällä hetkellä meillä nyt on Kesäkirjaa ja toi Ei koskaan yksin Klaus Härö-elokuva on pyörinyt meillä nyt jo tässä nyt hetken aikaa ja se on vetänyt aika hyvin. Se on hyvä elokuva. Joo, siis kotimaisia elokuvia on tosi paljon, kun me tuolla kunnissa näytetään, että tosiaan tommosia kansainvälisiä elokuvia meillä on ohjelmistossa aina silloin tällöin, mutta ne myöskin siis ihan pakko sanoa, että ne ei vedä sit myöskään ihan yhtä hyvin sitten noissa kunnissa. Mutta siis lähtökohtaisesti on uusia elokuvia. Aina välillä on myöskin sitten joitain tämmöisiä justiinsa vanhempia leffoja ja saattaa olla just erikoisnäytöksiä ja sen sellaisia. Mutta ne on sitten kanssa niidenkin kanssa joutuu pelaamaan aika
niin tarkkaan harkitsee, että mitä ne on. Että se, että ei kannata välttämättä ottaa sitä tuntematonta sotilasta, joka tulee joka vuosi telkkarista, niin siis se, että sellaista ei niin kuin ihmiset välttämättä halua maksaa siitä, niin että sekin on niin kuin aina vähän aina mietinnässä sitten. Kyselläänkö jotain vanhoja klassikoita? Ei nyt välttämättä ihan jotain Tuulen viemää esimerkiksi, mutta kuitenkin jotain, mikä on joskus muutamia, sanotaan 20, 30, 40 vuotta sitten joku elokuva on ollut. Että kysytäänkö tämmöisiä, koska että olisiko mahdollista? Kyllä niitä toisinaan kysellään, joo. Että siis, tuolla kun ollaan kunnissa, niin siellä aina jotkut tulee nykimään hiasta ja pyytelemään tilausnäytöksiä, että olisiko tämmöistä mahdollisuutta saada tänne näin, ja joskus saadaankin. Kyllähän siis jotain Casablancaa kysyttiin Pirkkalassa silloin. No niin, aivan. Kyllä siis myöskin ihan niin kuin... Joo, sehän on kyllä yksi todellinen klassikko. Joo. Paljonko muuten elokuvien, kun te tilaatte jonkun elokuvan, että alatte niin kun sitten näytätte jossain, niin paljonko elokuvan hankkiminen maksaa filmipyörälle ja minkälaisia lippujen hintoja teillä sitten on? Että millä hinnalla pääsee katsomaan filmipyörän näytäntöihin? Meidän lippuhinnat on tyypillisesti 13 € kautta 11 €, että se jälkimmäinen on näille alennusryhmille. Ja elokuvista menee aina lipputuloista pieni, tai ei ihan pienikään prosentti, mutta tietty prosentti tuonne elokuvan levittäjälle. Se on semmoinen suunnilleen 1/3, melkein puolet siitä lipputulosta, mitä ne ottaa siitä välistä. Semmoisella matikalla se toimii. Niin, että kyllä siinä joutuu aika paljon sitten lippuja myymään ja toivoo, että katsojia tulee, että jää sitten omaankin kukkaroon jonkun verran. Joo. Kyllä tässä kieltämättä ollaan sillä aina välillä vähän puun ja kuoren välissä, kun äsken just puhuttiin tuosta, että minkälaista ohjelmistoa pystyy valikoimaan viikonlopuksi, niin meillä on viikonlopussa aina 6 elokuvaa, 6 niin kuin elokuvaslottia. Niin kyllä siinä pitää aika silleen tarkkana olla, että valikoi ne elokuvat, mitkä oikeasti vetää katsojia, koska sitten jos ne ei vedä, niin sitten me ollaan hankaluuksissa. Niin. Olisit sanonut vaan suoraan, että kusessa. Joo, ei tarvitse sensuroida niin paljon sitä kieltä tyyliin. Hei, tässä kohtaa päästetäänpä vähän musiikkiakin ääneen, niin saa herrat vetää tuossa henkeä. Nimittäin meillä olisi tuossa Priscilla-elokuvasta Little Dippers-niminen kokoonpano äänessä, ja nyt mä unohdin jo kappaleen nimi, mutta luntataan Foreverhän tämä oli, ja kappale on levitetty vuonna 1962.
Näin, ja taas on me luurit korvaa ja eteenpäin mennään komiasti, eli siinä oli tosiaankin Priscilla-elokuvasta Little Rivers ja Forever-niminen kappale. Filmipyörä-nimisen liikkuvan elokuvateatterin varsin liikkuvat kaverit, eli Henrik Mäki ja Miro Seppänen meikäläisen vieraana täällä, ja lähdetäänpä hei vähän historiasta, eli tämän perusti vuonna 1995 Jari Hallamaa-niminen herra, ja 16-millisellä elokuvaprojektorilla aloitellut lasten näytäntöjä oli ensimmäinen, niin kuin alkuun pyöritteli tuossa. Osaatko historiasta kertoa, Henrik, jotain? Mä en osaa ihan valtavan paljon kertoa tuosta Hallamaan ajan historiasta, että mä melkein voisin kannustaa kutsumaan Hallamaan ihan omaksi vieraakseen tänne, koska hän kyllä ihan mieluusti kertoo näistä asioista, mutta omalta osaltani voin sanoa, että hyppäsin tuossa puikkoihin 4 vuotta sitten, ja tämä oli oikeastaan semmoinen, tämä ei ollut millään tavalla niin kuin mun elämässä niin kuin suunniteltu askel alkaa tekemään tämmöistä filmipyörähommaa, että tämä ikään kuin tipahti mun syliin. Mä olin hiljattain valmistunut elokuva- ja TV-alan medianomiksi, ja mustahan piti tulla elokuvan tekijä, niin kuin varmaan monesta muustakin on pitänyt tulla elokuvan tekijä. Mutta joo, tämmöiseen paikkaan se elämä heitti, ja siinä sitä opetteli vähän niin kuin lennosta hommaa, että mä olin Hallamaan kanssa aluksi keikoilla ja muutamia muita työkavereita tuolta Pirkanmaan elokuvakeskukselta ollut mukana. Muun muassa yksi Habibi oli tuossa pari vuotta mukana ennen kuin tämä mun nykyinen kaveri Miro tuli tähän mukaan. Ja joo, tämä on ollut semmoista niin kuin tehdessä oppimista, että mitähän sitä muuta sanoisi. Siinä se kai noin niin kuin tiivistettynä. Sitten Mirolta, että mitenkäs sinä tähän kelkkaan ajauduit tai pääsit tai miten se nyt sitten haluat ottaa? Siis no mähän nyt on ollut kans vuoden päivät tässä näin pitkälti, että siinä mielessä on vielä silleen uusi tyyppi, mutta mä olin tuolla Tampere Filmfestareilla ja siellä juttelin ihmisten kanssa ja muuta, ja tämä tuli ihan sitten silleen vastaan, niin kuin, että yksi Pirkanmaan elokuvakeskuksen työntekijä Salla huikkasi mulle, että hei, että tiesitkö muuten, että tällainen on niinku olemassa edes tällainen filmipyörä, ja sieltä nyt sitten justiinsa tämä Habibi, joka viimeksi oli, niin että se katosi tuonne Amerikkaan. Kyllä. Se ilmeisesti lähti sinne, oliko se nyt sitten, että se lähti lomalle sinne niin, ja sitten se totesikin, että hän jää tänne näin. Niin löytää itse asiassa Hollywoodista vielä. Habib meni sinne veljeään morjestamaan, ja mun ymmärtääkseni ei ollut suunnitelmaa hänellä, että jäisi sinne, mutta sinne jäi kuitenkin. Niin. Ja mä toisaalta voin ihan ymmärtää sen. Niin. Mutta kun tämä paikka niinku avautui, niin sitten siinähän oli ihan oikeasti silleen, että kun mä kuulin siis tästä hommasta, niin mä taisin sitten niin kuin parin päivän päästä sitten me jo soiteltiin Henkan kanssa. Mä en siis Henkkaakaan, me ei tunnettu siis emme tienneet toistemme olemassaolosta niin kuin juurikaan tätä aikaisemmin, mutta sitten lähin ekalle keikalle mukaan ja totesin, että tämähän nyt on ihan pirun hauskaa hommaa, että niin kuin, se oli kyllä siis sinällään niin kuin rakkautta ensisilmäyksellä niin kuin filmipyörää ja tietysti Henkkaa kohtaan, joka nyt on niin kuin äärimmäisen mukava ihminen tehdä töitä. Joo, eli vähän sama kuin meilläkin tällä roolilla, eli rakkaudesta lajiin. Kyllä, ihan ehdottomasti. Mikä oli niin kuin ensimmäinen semmoinen ehkä yllättävä asia, kun lähdit pyörittämään, sitten kun Hallamaa jäi sivuun ja nyt sitten huomasitkin, että sulla on tahtipuikot kädessä ja tyyliin, eli Henrik Mäki. Ensimmäinen yllättävä asia. Ehkä se, että videotykki painaa 70 kiloa, se on se, ja oikeastaan se yllättää vielä tänäkin päivänä, koska meillä on tulossa kohta pian lasertykki, ja sekin painaa 70 kiloa, mikä mua ihmetyttää, että tekniikka on mennyt eteenpäin, mutta silti, no toisaalta me ollaan kyllä Miron kanssa puhuttu siitä, että kyllähän tämän nyt silleen työn pitää tuntua vähän työltä, että me kyllä tykätään kantaa sitä painavaa projua siellä. Että toisaalta, jos se olisi niin kuin 30-kiloinen, niin toisen meistä voisi ehkä jättää työttömäksi silleen, ja saisi kannella itsekseen sitä siellä. Niin, tästähän menisi ihan maku. Niin. Joo. Tästä hommasta, jos ei se. Joo. Mä en tiedä, oliko muuten mitään. Kyllä tämä aika pitkälti oli varmaan sitä, mitä mä oletin, että näytösten suunnittelua ja niiden kasaamista. Ei mitään ihan mullistavia yllätyksiä tullut. Sää on yllättänyt välillä, mutta se nyt yllättää niin kuin monia täällä Suomen maalla. Kyllä, joo. Suomi on siinä mielessä. Kun on iso ja pitkä maa, niin etelässä voi olla niin kuin +15 ja pohjoisessa se -15 helposti tuossa.
Onko ollut sellaisia näytöksiä, että A, paikat ovat loppuneet kesken, tai B, sitten olette ihmetelleet siellä ovella, että no missäs ne katsojat ovat? Kyllä. Sekä Joo. että vai? Kyllä. Niin Kyllä. voisi sanoa, että joo, molempia. Että, siis eikö meillä Hiedanrannassa justiinsa, siis tuolla Lielahdessa niin viime kesänä, se oli ilmaisnäytös, kun näytettiin Kuolleet lehdet, siellä siis niin kuin, vaikka kyseessä oli siis tosiaan ulkoilmanäytös, mutta siis se, että se oli niin tupaten täynnä ja sieltä loppui kaikki niin kuin paikat. Joo. Siis silleen, niin kuin, että siellä oli ihan jo siis silleen niin kuin ritilöitä myöten ihmisiä istu. Ja sieltä niin kuin, sit vaan niin kuin, me ei jouduttu käännyttämään ketään sieltä sit silleen niin kuin pois, mutta ihmiset vaan nyt sitten totesivat silleen, niin kuin, että ei halua välttämättä nyt istua niin kuin maassa niin kuin 50 metrin päässä jossain niin kuin ihan muualla, niin siis se, että sieltä lähti porukkaa pois. Että se oli ihan täynnä. Joo. Oikeastaan ainoa kerta, kun on tullut oikeasti tilan puitteet vastaan, niin oli 2 vuoden takaa se Kuolleet lehdet ulkoilmanäytös siellä Rauniokirkolla, mistä puhuttiin aikaisemmin. Joo, kyllä. Että sinne me saatiin niin kuin nipin napin mahdutettua 300 ihmistä, mikä oli jo melkein 100 enemmän kuin mitä me ajateltiin, että me saataisiin sinne mahtumaan. Ja se oli siinä mielessä kyllä ihan onnistunut ilta, että me jouduttiin niin kuin hyvin vähän ihmisiä käännyttämään. Et mä olin etukäteen niin kuin huolissaan, että jos siellä on 200-henkinen jono, mikä pitää käännyttää pois, mutta niitä oli ihan ehkä silleen 3 autollista. Joo. Että se ei ollut sitten niin paha. Ja on ollut muutamia näytöksiä, että ei ole tullut ketään. Oho. Joo. Itse olen istunut niin pari kertaa elokuvanäytännössä sillä, että no kerran olen ollut sillä, että ainoastaan minä ja tyttäreni olemme olleet elokuvissa ja sitten yhden näytöksen olen katsonut sillä, että minä ja niin kuin elokuvakoneen hoitaja olemme olleet salissa ja katsoneet elokuvaa, että näinkin kyllä on käynyt Joo. tuossa. Aina välillä sattuu näitä jo. Hazardeja. Mitkä ovat olleet tässä nyt siinä aikana, kun olet ollut mukana, eli vuodesta 2021, niin semmoisia elokuvia, mitkä ovat Kuolleet lehdet, tässä tulikin jo mainittua, mutta sitten muita tämmöisiä hittielokuvia teillä, eli filmipyörällä. Myrskyluodon Maija ehdottomasti oli semmoinen koko sen viime kevään, vuosi sitten kevään elokuva, että se veti kaikkialla tosi hyvin. Ja Eikä ihme. joo. Palkitorohmuhan oli nyt. Niin, kyllä. Joo, yleisesti ottaen mielensä pahoittanut semmoisia takuuvarmoja aina. Ja sitten on muutamia muita, mitkä sieltä on noussut. Tämä 70 on vain numero, oli ihan kova hitti meillä. Okei. Ja mutta meidän katsojakunnassa on aika paljon senioreita muutenkin, että se on se jotenkin varmaan näkyy siinä kanssa, että mitkä elokuvat vetää hyvin. Ja yleisesti ottaen Klaus Härön elokuvat kiinnostaa, että ne on aina poikkeuksetta silleen hyviä elokuvia. Joo. Kiinnostaa ihmisiä. Entäs niin kuin esimerkiksi Sisu tai Lapua 1976? Lapua kyllä veti hyvin. Sisukin ihan ok, mutta ei niin valtava hyvin kuitenkaan. Joo. Tässä tuli vaan näistä kotimaisista äkkiseltänsä mieleen. Joo. Hei, sitten nykyään filmipyörä toimii siis Pirkanmaan elokuvakeskuksen alaisuudessa ja muutos tapahtui milloin, eli tämä oli alkuun tosiaan Jari Hallamaan perustama, mutta milloin siirto ja vaihto tapahtuikaan? Eli Hallamaa päätti sitten oloneuvokseksi siirtyä. Tämä on toi filmipyörä alkuperäinen yhdistys on ollut olemassa mun ymmärtääkseni ihan näihin päiviin asti, että semmoinen ihan täysin virallinen ja lopullinen siirtymä on käynyt tässä ihan vasta hiljattain. Okei. Että tämä on jollain tavalla toiminut semmoisena yhteistyönä vielä tässä lähivuosina, mitä mä oon ollut tässä mukana. Mutta tosiaan Hallamaa siinä samalla kun mä vähän niin kuin hyppäsin puikkoihin, niin teki semmoista pikkuhiljaa siirtymää eläkkeelle. Ja eiköhän nyt ihan täysin siellä eläkkeellä ole, että kyllä sieltä vähän kuikuilee tänne meidän suuntaan. Ja olisin tätä kysynytkin tuosta kohta silleen, että... Joo, nyt just kun tämä 30-vuotisjuhlavuosi tässä näin, niin meillä on tulossa yksi semmoinen spesiaalinäytös ja varmaan muutakin vähän semmoista juhlavuoden ohjelmaa, niin Hallamaa on ollut siinä taustaperuna. Teillä on muuten elosyyskuussa olette toteuttamassa niin ainakin syyskuussa niin Vilpolan filmijuhlat Pälkäneellä. Kyllä. Niin, onko nyt ensimmäistä kertaa vai oletteko, toista kertaa ainakin näköjään tuon infon mukaan. Minkälainen filmifestivaali tai filmijuhla on kyseessä ja onko jo ohjelmistoa lyöty lukkoon? Montako näytäntöä teillä mahdollisesti on? Viime vuonna tosiaan oltiin ekaa kertaa silloin syyskuun puolivälin paikkeilla ja sama ajankohta tänä vuonna. Meillä on teemaksi muodostumassa tämmöinen pohjoinen luonto, että me pyrittäisiin saamaan pohjoismaisia elokuvia ja että niissä olisi ainakin osassa jonkunlaista luontoteemakohdennusta. Ja
me pyritään saamaan tänä vuonna sinne mukaan myös semmoinen lyhyt elokuvakilpailu, luontoaiheinen, johon nuoret vois osallistua ja sitten niistä valikoitaisiin raadin avustuksella parhaat tuotokset ja niitä myös katseltaisiin siellä festareilla, että saataisiin vähän tämmöistä osallistavaa elementtiä mukaan ja voitaisiin kasvaa vähän sinne suuntaan. Sitten mukana olette myöskin Tampereen filmifestivaaleilla. Joo, kyllä me siellä enemmän tai vähemmän, että työskennellään. Mä olin tänä vuonna siellä kuvaamassa yhtä tilaisuutta ja mä oon parina aikaisempana vuonna ollut siellä Niagaran puolella pyörittämässä muutamia elokuvia ja Niro ehkä sitten enemmän niin kuin omien hankkeitensa kautta tänä vuonna. Ja. Mitäs sulla on siellä? Siis mulla oli oma lyhyt elokuva ohjelmistossa kotimaisessa kilpailussa. Et sinällään niin kun, se oli tavallaan niin kuin filmipyörän ulkopuolinen juttu. Joo. Ihan täysin. Sitten sinällään, mutta tarkoitti kyllä sit sitä niin, että olin hyvinkin joka päivä siellä ainakin riehumassa ja tekemässä. Ja niin kun. Onko nyt jotain uutta projektia menossa? No niitä on menossa niin kuin ihan koko ajan jatkuvasti, siis useita erilaisia projekteja. Että niin kun. Mutta tulossa jotain lyhyt elokuvaa tai. No siis mä oon itse tämän filmipyörän lisäksi tämmöisessä Box of Earth Films, amerikkalaisessa tuotantoyhtiössä. Niin kun, että mä jaan aikani oikeastaan siis silleen niin kuin filmipyörälle ja sitten tälle. Tää on tälle tuotantoyhtiölle ja meitä on siis siinä niin kuin 3 jäsentä, minä ja 2 amerikkalaista käsikirjoittajaa. Ja heistä toinen, Jamie Bianchi, oli kirjoittanut tämän lyhärin, mikä nyt Tampereella nähtiin, ja sitten toi Dana Berry oli sitten tuottajana tässä lyhyt elokuvassa, mikä siellä Tampereella oli, ja nyt meillä on sitten yksi koko pitkä hanke, mitä me pusketaan sitten tuolla elokuvamarkkinoilla ja muualla, ja sen nimi on The Children, joka kertoo siis tällaisista kirotuista, sadistisista lapsista, jotka tappavat tällaisen mökin asukkaita mitä hauskimmilla tavoilla. Okei. Tämmöistä jäädään sitten odottaa, että sitten kun tulee valmiiksi, niin kutsun meikäläinen niin kuin katsomaan se. Ehdottomasti. Joo. Että minkälainen elokuva kyseessä. Hei, sitten tässä jo tulikin kerrottua, mitä elokuvia teillä on pyörinyt ja mitkä on ollut semmoisia hittejä, mutta omia suosikkeja. Haluatko sä aloittaa vai? Jaa, no siis. Tuliko vaikea? Ei, no itse asiassa ei ihan kauheasti. Siis meillähän nyt oli Pirkkalassa siis Eggersin Nosferatu. Ja sinällään se nyt poikkesi sinällään vähän tuosta meidän normaalista ohjelmistosta silleen, niin kuin, että se nyt oli vähän testi. Eihän siellä nyt sitten tosiaan niin kuin ihan kauheasti yleisöryntäystä ei ollut, vaikka niin kuin vähän just haluttiin testata sitä, Joo, niin, että tuleeko jengiä vai ei. No ei ollut mitenkään ihan kauheasti, mutta no mä en tiedä, miten tätä nyt oikein lasketaan. Se oli toka kerta, kun mä kävin kattoon sen. Et siis siinä mielessä No, mutta joku elokuva voi olla, että se kolahtaa. Niin joo, siis se oli ihan. Mä tykkäsin kyllä siis siitä tosi paljon, että se oli tosi hyvä. Että sinällään sanotaan, että elokuvista, joita meillä on näytetty, niin kyllä se nyt siis sinällään menee sinne kärkeen. Kyllä mä tykkäsin myös Myrskyluodon Maijasta ja niin kuin on noita nyt ollut. On ollut muitakin. Haluttiinko, että tähän, että vastataan niin kuin nimenomaan meidän ohjelmistosta? Ei, kun siis yleensä ottaa elokuvasta. Yleisesti. Ai joo, no sitten. Ei se mitään, jatka se tähän väliin, sä saat miettiä sillä välillä, eli vaihdetaan nyt vastausvuoroon tyyliin, että täällä herrat niin kuin tuossa pyörittelee peukaloita ja ihmettelee, eli nyt on Henrik kertoo sitten, eli Henrik Mäki sitten, että kyllä. Sen jälkeen Miro Seppänen. Mä en oikein enää uskalla nykypäivänä nimetä semmoisia pitkäaikaisia suosikkielokuvia, koska siellä listalla saattaa olla jotain semmoisia, mitä mä oon nähnyt joskus 10 vuotta sitten ja mä oon silloin tykännyt niistä, mutta mä oon tässä välissä saattanut tykästyä erilaisiin asioihin ja ne ei enää olisi välttämättä samalla tavalla niin kiinnostavia. Joten mä ehkä mieluummin mainitsin semmoisia niin kuin viime vuosien ajoilta, josta mä oon niin kuin nyt hiljattain tykännyt ja semmoisia nyt voisi heittää vaikka toi Perfect Days, Wim Wendersin elokuva, siitä mä tykkäsin tosi paljon ja viimevuotinen, tuliko Substance tämän vuoden puolella? No kuitenkin tuossa varmaan vuodenvaihteen Eikö se ollut mun mielestä viime vuoden loppupuussa? Se oli tosi upea niin kuin elokuvateatterikokemuksena ja muuten tälleen niin kuin muutaman vuoden ajalta Triangle of Sadness oli semmoinen, mistä mä tykkäsin tosi paljon. Ja no sanotaan nyt noin, vaikka noin tuli ensimmäisenä mieleen, ehkä ne on sitten niin kuin mielen päällä ollut tässä hiljattain. Joo. No niin, joo, siis ei se Nosferatu huono vaihtoehto ollut siis sekään, niin kuin, niin kyllä se oli niin kuin tosi hyvä, mutta mä sanoisin itse sinne ton Koppolan
Bram Stokerin Draculan. Että siis se, että se nyt on siis sellainen, mikä on niin kuin tosi villi ja hauska yhdistelmä, erilaista elokuvan kerrontaa. Ja sitten varmaan kyllä toi Dogville von Trieriltä, se nyt oli siis silleen niin hämmentävä kokemus, kun sen ekaa kertaa näki joskus aika nuorena, sitten se on tullut muutaman kerran katsottua sen jälkeen, niin kyllä ei se taika siitä ole mihinkään kadonnut. Että tommoset noin nyt on varmaan niin kuin, mihin siis sillä lailla niin kuin on tullut palattua ja sitten tietty. Ja kyllähän nyt siis silleen niin kuin tulee usein katsottua myös joku Monty Pythonin Holy Grail tai muu vastaava tommonen, että kyllä ne on niin kuin tosi sellaisia, mitkä on sydämeen jäänyt. Tämä on jännä, kun tässä mä oon joskus jutellut ja kysellyt myös muutamia kavereita, jotka on niin kuin, tosiaankin elokuvia seuraa enemmän ja vähemmän ja näin ikään, että mitkä ovat suosikkeja ja muita. Niin, sieltä jotkut elokuvat, ne vaan tulee uudelleen esille. Mutta kaikkein hauskinta, mulla on yksi tämmöinen elokuvafriikki, mikä syystä tai toisesta, niin hänelle on poliisiopisto niin kuin kaikessa melkein. Ja mä oon niin kuin pyöritellyt päätä, että elää ihan oikeasti tyyli. Et kyllä mä ymmärrän sen ykkösen vielä tyyli, mutta mikä siinä sitten on. Mutta hei, jokaisen maku on paras maku. Mikä on sun suosikki? Mulla ei ole mitään genreä oikeastaan, mikä olisi, että jos lähdetään niin, esimerkiksi mä tykkään westerneistä, olen aina pitänyt, niin sitten tietysti mennään jonnekin tosiaan niihin iänikuisen vanhoihin John Waynein elokuviin, tyyli joku Rio Bravo esimerkiksi on semmoinen, minkä voisin katsella ihan uudestaan. Citizen Kane on yksi semmoinen klassikko, mikä katselen ihan mielellään, jos vaan sattuu eteen tuleen. Näin, että nämä on semmoisia, että mä tykkään todella tuommoisista, ja ne on, kuten huomaatte, ne on sitten vähän vanhempia elokuvia. Mites tämmöiset niin nykypäiväiset länkkärit, niin kuin tämä Assassination of Jesse James, ootko sitä nähnyt? Ei, en ole. Tässä yhden Jesse Jamesin elokuvan, mikä se oli, mä nyt en muista nyt äkkiseltä, se oli joku, vuokrasin sen hätäpäissäni tässä pari vuotta takaperin ja katselin kotona ja mä olin, että eikä, tää on melkein yhtä huono kuin tämä kotimainen Ponterosa. Näin ikään. Tämä on paljon sanottu. Kyllä, ja se kertoo siinä vaiheessa jo elokuvasta paljon. Joo, se kertoo aika yksityiskohtaisestikin. Niin. Mutta se oli pakko katsoa, että kuinka elokuva voi olla huono. Joo. Mutta onko Ponterosa huono elokuva? Sekin on niin kuin, että onhan se viihdyttävä. Se on omalla tavallaan viihdyttävä ja näin ikään, että no onneksi pääsin sen niin sanotusti kyllä niin kuin, että ilmaislipulla aikoinaan katsomaan tyyliin tässä. Mutta hei, nyt ettei mennä ihan niin, täällä Pulp Fictionia muuten sitten kehutaan eräs kuuntelijamme näin ikään. Ja mä veikkaan, että kuuntelija ajattelee siinä kohtaa varmaan jotain tiettyä tanssikohtausta ensimmäisenä. Enempää ei sanota. Otetaan Paluu tulevaisuuteen 3. ZZ Top tähän kohtaan soimaan. Sometimes you never can tell.
Noin, ja filmipyörän herrojen kanssa edelleen täällä keskustellaan. Ja tosiaankin, mä tuossa jo mainitsin, että Tappajahaita on uimahallissa tehty ja näin, mutta hei, siellä oli jossain viestissä vähän mainintaa, että nuoret ja teinit ovat vaikea yleisö. Mitenkäs tämä nyt? Ei ole vaikea yleisö. Ei vaikea, mutta hankalia saada elokuvia. Toi kuulostaa siltä, että tulee häiriköimään niin. elokuvia. Joo, ei tarkoita sitä. Seinille, mutta ei sillä tavalla. Ne on hankala yleisö tavoittaa. Joo. He kyllä tuntuu lähtevä elokuvia, jos on joku tämmöinen vähän ilmiöksi noussut tapaus vähän niin kuin Barbie tai joku muu tämmöinen, mutta muuten on kyllä niin kuin meidän hirveän vaikea tavoittaa, että ollaan yritetty jollain elokuvilla ja todettu, että ei kannata. Eli teillä on niinku elokuvanäytäntöjen keskikä on sitten 3-40 ja siitä ylöspäin. Joo, se varmaan menisi se keski-ikä johonkin sinne varmaan lopulta 4-50, mutta hyvin paljon on senioreita, ketkä käy noissa meidän näytöksissä. Ja sitten on lasten esitykset. Niin, jep. Senioreista tuli tässä mieleen, että oletteko koskaan ajatellut jotain esimerkiksi näytäntöä jossain palvelutalojen tiloissa, jos tilat antaa myöten tai muuta, joku vastaava tämmöinen? On toikin tainnut monen idean ohella käydä mielessä jossain kohtaa. Joo, ja mä en nyt tiedä, olisikohan Hallamaa mahdollisesti jotain ton tyyppistä toimintaa pyörittänyt. Se on ihan hyvin mahdollista. Niin, tosiaankin filmipyörähän aloitti, tuo ensimmäinen elokuva oli 19.7.2015 Kangasala-talossa K-kino nimellä. Ja elokuvaa en valitettavasti nyt tiedä, mikä oli ensimmäinen elokuva. Siitä mulla ei ole mitään tietoa, mutta sanoit, että jotain juhlallisuuksia teillä on tälle vuodelle. Onko siellä nyt sitten siellä heinäkuussa isojakin bileitä tiedossa 30 vuotta, kun tulee täyteen? Me ollaan toi kesä-heinäkuu aina itse tauolla, että silloin ei ole niinku mitään varsinaisia juhlallisuuksia, mutta sitten kun mennään vähän siitä eteenpäin, niin elokuun lopulla on siellä Rämsön kesäteatterilla, mikä me tuossa aikaisemmin mainittiinkin jo hienona paikkana. Ja meillä on sinne tulossa semmoinen juhlanäytös, mihin tulee luultavasti elokuvan lisäksi jotain live-musiikkia ja muita juhlallisuuksia. Ja sitten on syksyllä tulossa tämmöinen tilaisuus ihan tuonne meidän kiinteään elokuvateatteri Niagaraan tuolla Tampereella, johon Hallamaa tulee puhumaan sitten tästä niin kuin historiasta ja jotain. Siitä mä en oikeastaan tiedä vielä sen tarkemmin, mitä kaikkea siihen on tuloilla. Mennään se muuten ihan sitten elokuviin itsessään, ja nyt hypätään vähän filmipyörästä sivuun. Eli elokuvahan on melkoinen taiteenlaji, kun ajatellaan, kaikillahan meillä on oma mielikuva elokuvista versus vaikka sitten näyteltyyn näytelmiin. Ja moni näytelty näytelmähän on siirretty sitten valkokankaille. Ja tosin on myöskin tapahtunut toistekin päin, totta kai. Ja moni tavallinen näyttelijä teatterista on hypännyt elokuvan maailmaa. Minkälaisena te näette elokuvan ilmaisumuotona? No, mulla ainakin itselleni se on niin kuin yksi ylitse muiden tavallaan niin kuin taiteen muotona. Että siis se, että mä oon aina itse rakastanut elokuvassa siis sitä, niin että miten se yhdistää niin kuin ihan kaikkea. Siis silleen, niin kuin, että ei pelkästään siis se, että se on tekstillinen tai niin kuin näyttelijäilmaisullinen tai justiinsa niin kuin kuvataide ja siellä on musiikkia ja niin edes poispäin, mutta sitten se, että loppujen lopuksi niin kuin elokuvallahan voi siis kuvata vaikka arkkitehtuuria tai siis se, että sä voit videoida kuvan veistäjää, joka niin kuin, tekee sitä työtä ja niin edes poispäin. Et siinä mielessä se ei pelkästään niin kuin luo mielikuvia ja tuommoista, vaan siis se, että se pystyy dokumentoimaan ja tallentamaan. Että se pystyy olemaan niin kuin just tekemään sitä fiktioa ja niin kuin faktaa niin kuin ihan jotenkin, mulle ainakin niin kuin itselleni suvereenisti. Että siinä mielessä niin mä oon siihen ollut rakastunut jo siis niin kuin tosi pitkän ajan takaa. Joo, kyllä mullekin on elokuva ollut tärkeä taiteen muoto ihan jo pienestä pitäen. Mä en tiedä, osaisinko mä laittaa sitä, jos pitäisi valita, että mikä on se ykkös taide kautta eskapismin muoto itselle. Se voisi tällä hetkellä olla elokuva, että se vähän vaihtelee mulla elämäntilanteittain, että joskus mulla on semmoisia jaksoja, että mä katson paljon elokuvia ja joskus uppoutuu johonkin sarjaan ja joskus lueskelee, joskus saattaa uppoutua johonkin peliin vähäksi aikaa, että silleen tykkään kyllä kaikista eskapismin muodoista. Elokuva on kyllä siinä
sen etu on se, että se on aika semmoinen niin kuin mukavan mittainen silleen, että sä niin kuin tavallaan saat semmoisen pienen niin kuin irtioton silleen, että se on siitä 1,5–2–3 tuntia, niin se on aika semmoinen ihanteellinen mitta niin kuin hypätä vähäksi aikaa johonkin toiseen maailmaan ja sitten palata takaisin niin kuin hastlaamaan. Niin, takaisin maan pinnalle. Kyllä. Aivan. Joo. Mitä sanotte tästä, kun nykyäänhän on, siis viime vuosina on tullut yllättävän paljon elokuvia, jotka ovat siis johonkin todelliseen tapahtumaan perustuvia. Ja nyt en puhu henkilöelokuvista, eli esimerkiksi Bob Marleysta, Elton Johnista tai Freddie Mercurysta, etc. Näitä on sitten pitkä liuta, puhumattakaan kotimaisista henkilöistä, joista on elokuvia tehty, vaan siis ihan todellisiin tapahtumiin perustuvia elokuvia. On esimerkiksi Kuriiri, sitten oli Bike Riders, mistä tuossa juteltiin ynnä muita. Näitähän on vaikka kuinka paljon. Niin mitä mieltä te olette tällaisista elokuvista? Ei ole ainakaan itsellä mitään ehkä erityistä niihin liittyvää mielipidettä, että ne voi olla hyviä elokuvia ihan siinä, missä muutkin elokuvat. Jos mä alan silleen kolmaan päästäni läpi, että minkälaista elokuvista mä oon vuosien varrella tykännyt, niin siellä ihan ykkössijoilla ei varmaan ole tommosia tosi tapahtumiin perustuvia elokuvia, mutta on monia niin kuin valtavan hyviä semmosia nähnyt tässä näin, niin en osaa ehkä oikeastaan sen enempää sanoa tuosta noin. No en mäkään, siis pakko kompata ihan siis silleen samaa, että ei siis sillä lailla niin kuin, että nyt kiinnostaa kyllä esimerkiksi vaikka just tämä September 5th, tämä mikä kertoo Münchenin olympialaisista ja siitä että siis se, että vaikuttaa, niin, että siis, ja vielä siis se, että siinä on toi niin kuin mediapuolen niin kuin näkökulma, että ihmiset, jotka ovat kuvanneet sitä, niin mitä se on niin kuin ollut, niin siis se, että toi noin niin kuin heti äkkiseltään on kyllä siis sellainen, että onpa mielenkiintoinen idea ja niin kuin kyllä ihan varmasti sen leffan tuun niin kuin katsomaan, mutta siis sinällään, niin kuin, että ei mullakaan ole niin kuin mitään sellaista niin kuin tiettyä mielipidettä tai semmoista ajatusta siitä, niin että niin kuin, et mä jotenkin niin kuin hylkisin niitä elokuvia tai nimenomaan haluaisin niitä nähdä. Olisiko joku tietty tapahtuma tai tietty henkilö, mistä olisi hieno niin nähdä elokuva, jos tulisi? Jaa. Heti tuli yksi mieleen. Hyvä, mä saan aikaa miettiä. No niin, sä saat aikaa miettiä. Me puhuttiin itse sun kanssa tästä aikaisemminkin. Ja siis sehän on siis kotimaisena elokuva, niin toi Tattarisuon, tää keissi, mikä tapahtui täällä. Nyt mun on pakko tunnustaa, että mä nyt ihan tarkkaan tiedä, että missä kyseinen paikka on ollut, mutta siis täällä niin kuin Helsingin pääkaupunkiseudulla ja siis täällä sieltä ihme lähteestä löytyi näitä ihmisruumiin osia. Joo. Ja muuta vastaavaa, ja siinä oli kokonainen noita piiri ja muuta vastaavaa, niin siis se, että se mitä siitä keissistä on niin kuin lukenut, niin sanotaan, että ainakin kotimaisista elokuvista, niin mua ihmetyttää, että miksei tätä elokuvaa olla tehty. Mä hirveästi haluaisin nähdä sen, että mä uskon, että kyllä varmaan joku muukin haluaisi tämän elokuvan nähdä. Että ei mitään muuta kuin nyt sitten käsikirjoitusta tekemään ja kaivamaan vaan aiheesta juttua. Niin. Joo. Niin. Mä en ehtinyt tässä ajassa saada mitään niin kuin loistavaa ideaa, mutta mä jotenkin menin tuonne vähän samoihin maailmoihin, niin mä heitän vaikka, että Jorbok. Ilman sen kummempia perusteluja. Mutta aika erikoiset sinällänsä tyyliin. Kyllä mä ajattelin ensimmäisenä, että lähteekö kaverit hakemaan jotain oikeasti semmoista, että suuri yleisö, kaikki niin kuin heti on ensimmäisenä, ilman muuta, että nyt että kaveri sanoi, että elokuva Taunopalosta tai jotain muuta vastaavaa tämmöistä tyyliä. Näin, mutta että teiltä löytyi ihan heti jotain, että sanoin, että nuo yllätti meikäläisen kyllä. Hyvä, joo. Positiivisesti. No hyvä, mukava kuulla. Joo, tässä kohtaa. Positiivisesti yllätetään taas hetkellisesti. Tässä on Day of Summer-nimisestä, 500 Days of Summer-nimisestä elokuvasta Black Lives ja Bad Kids. We all know
Vieraanani tosiaankin siis kiertävän elokuvateatteri Filmipyörän Henrik Mäki ja Miro Seppänen, ja teatteri ei siis ole vain pelkästään sisätiloissa toimiva teatteri, eli myöskin ulkoilmanäytöksiä tehdään. Mutta hei, tässä siis viihteellisempää puolta vähän, eli tässä jossain vaiheessa keskusteltiin, että teillä on jotain suunnitelmissa, ainakin tämmöistä jotain elokuvavisaa ja elokuvakaraoke, filmikaraoke. Mikäs tämä juttu nyt on? Joo, nämä on semmoisia vielä vähän alkutekijöissään olevia ideoita, mutta meillä on pyrkimyksenä laajentaa tuota toimintaa vähän, että voitaisiin myydä yrityksille ja yhteisöille ja muille tämmöisiä viihteellisiä näytöksiä, että me voitaisiin tarjota siihen elokuvan kylkeen jotain muutakin, joko siihen elokuvaan liittyvää visailua tai sitten jotain elokuvakaraokea, jos on siihen sopiva näytös, että siinä on paljon semmoisia hoilattavia kohtia. Tai sitten kun on vaikka tämmöisiä elokuvia niin kuin Kummelin kultakuume tai monet muut kummelileffat, että joka toinen suomalainen osaa ulkoota ne repliikit alusta loppuun, niin niistähän saa hyvän semmoisen niin kuin näytöksen, missä voi lausua mukana niitä juttuja sillä lailla juoda kaljaa samalla. Leffa Bingo oli myöskin yksi sellainen idea, mikä oli siis silleen, että tavallaan, että sulle annetaan niin kuin tietyt jutut, mitä sä koitat arvata. Kuinka monta kertaa elokuvassa menee lasi rikki ja sitten katsotaan Die Hard ja katsotaan, että kuka osuu kaikkein lähimmäksi sitä niin kuin lukua ja niin edes poispäin. Ja tavallaan niin kuin, siis se, että kehittää vähän niin kuin erilaisia niin kuin oheisia siihen myöskin. Joo. Tästä itse vinkki, vähän ideaa tyyliä, koska kun teen myöskin tietokilpailuja, niin tuolla, että jos vaikka lainaan surutta idea. Joo, siitä vaan. Joo, teillä ollut copyrightia tuossa kohtaa vielä. Ei. Tosiaan, hei, nyt mä hukkasin jo missä kohtaa mulla tuolla oikeastaan oli seuraava ajatus. Me ollaan menty niin ristiin rastiin tätä meidän keskusteluamme tässä laidasta toiseen tuossa. Kulttuurirahojakin hei nipistellään laidasta toiseen. Näkyykö se teidän toiminnassa? Ja kuinka paljon ja mikä taho teitä nyt sitten rahoittaa vai kuinka paljon tulee sitten katsojien lompakoista, että pystytte pyörimään? Ei ole tähän mennessä näkynyt ihan valtavasti meillä, että toki mehän toimitaan Pirkanmaan elokuvakeskuksen alaisuudessa ja mä en ole ihan täysin tietoinen kaikista rahoista, mitä sinne tulee sisään ja miten ne valuu meille, mutta meille tulee suurin osa niin kuin tuloista lipputulojen kautta ja me tehdään kuntien kanssa yhteistyötä, että useimmat kunnat, missä me käydään, niin kokee meidän toiminnan sen verran arvokkaaksi, että myös niin kuin tukee meitä viikonloppukohtaisesti pikkasen. Että ei ole vielä missään isossa hädässä oltu, mutta toivotaan teillä näkymään tämä ahdinko tuolla katsojaluvuissa ihan valtavasti, että sittenhän se alkaa näkymään enemmän meidän toiminnassa myös. Joo. Onko se noi tilat, missä käytte esittämässä, niin ihan saatteko ilman korvausta vai joudutteko maksaa tilavuokria jossakin? Saadaan oikeastaan lähes poikkeuksesta ilman korvausta, että se on osa sitä niin kuin kunnan tukea siinä myöskin. Se on hienoa. Joo, on. Miten sitten mainostuspuoli, että sanotaan, että menette paikkakunnalle X ja näin niin, sosiaalinen media vai paikallinen lehti-ilmoittelu vai kuinka mainostatte, että sitten katsojat tietää, että jaha, filmipyörä on taas tuolla? Se on vähän niin kuin kaikki noin, mitä äsken mainitsit, että sosiaalinen media ja lehti-ilmoitukset ja muut kunnan tapahtumakalenterit. Oikeastaan kaikki niin kuin hyvin kustannustehokkaat vaihtoehdot otetaan käyttöön ja joskus siellä kunnissa on myös ihmisiä, ketkä meidän avuksi levittää julisteita siellä paikan päälle ja tämmöisillä pitkälti mennään. Joo. Eli ei tarvitse ihan kahteen Pekkaan sitten sentään tehdä, että siellä onko ihan talkooporukkaa paikan päällä? Monissa paikoissa on. Tuolla vaikka viime viikonloppuna, kun oltiin Oriveden kampuksella, niin tämä heidän kampus on tämmöinen ikään kuin yksityinen toimija, tai se toimii tämmöiseltä kulttuuriosuuskuntapohjalta, niin heillä on siinä paljon semmoista talkooväkeä ja muutamia ihan työläisiäkin, niin meillä on mukavaa siellä, kun saadaan heidän kanssa puuhastella yhdessä. Sehän on aina kivaa, kun on ihmisiä siis siellä. On joo. Et ihan ainahan ei ole tälleen, että monesti on myöskin siis sitä, että me ollaan sitten siellä Henkan kanssa kahdestaan, sitten niin kuin laittamassa kaikki pystyy ja niin edes poispäin. Että se on ihan kiva, että siellä on sitten sitä väkeä joissain kohteissa. Että. Joo. Kun olette kahdestaan, niin mikä on työnjakorooli siinä vaiheessa, kun olette kasanneet, että kumpis hoitaa sitten elokuva ja kumpis hoitaa kassaa vai vaihteleeko teillä vähän, onko teillä ihan selkeät pelisäännöt, että tiedätte ihan tasan tarkkaan, että kun toinen tekee tuota, niin toinen tekee tuota? No siis
me kyllä vaihellaan aika iloisesti niitä niin, että molemmat osaa niin kuin kaikki. Kaikki. Ja siis silleen niin kuin, ihan siis silleen niin kuin, joka ikisen työvaihe. Et kyllä siinä sitten sinällään tavallaan, niin kuin, että jos toinen rupeaa kasaamaan niin kuin projektori ympärille sit sitä tavallaan niin kuin pistettä, niin sitten se, että toinen käy laittaa äänikamat ja niin edes poispäin. Että tavallaan, niin kuin, että ne jakaantuu sitten silleen niin kuin selkeästi. Mutta siis ihan siis silleen, niin kuin, kyllähän meillä on ollut ihan tämmöistä näin, niin kuin, että toinen saattaa hypätä ihan yhtäkkiä silleen, että hei, että mä voin hypätä tähän kassalle nyt sitten niin kuin vaikka loppupäiväksi tai muuta ja niin edes poispäin. Että niin kuin kummatkin pystyy sitten tavallaan toisiaan tukevasti tekemään sitä työtä. Kyllä. Ja se on oikeastaan hyvä, että me vaihdellaankin niitä rooleja mahdollisimman tiuhaa, koska välillä tulee myös viikonloppuja, että toinen joutuu olemaan yksin siellä, niin että on tavallaan ne molemmat. Tai onhan tämä kuitenkin hirveän viikonloppupainotteista duunia ja välillä kuitenkin haluaa viikonloppuisinkin tehdä jotain, tulee joku keikka tai pitää mennä johonkin häihin tai muuta tämmöistä, niin välillä myös sitten jompikumpi meistä pitää vaikka lyhyemmän lauantai-työpäivän ja livistää sieltä vähän aikaisemmin pois johonkin. Onko silleen, että näytäntö on jossain tiedät, että jollekin paikkakunnalle menet ja muuta, niin onko siellä joku te laitatte paikkaa kasaan, niin jo odotetaan, että hei, joko pääsee. Että onko tällainen käynyt, ettekö työ valmiina, että saako jo lippua? No ei ihan siinä kohtaa ehkä vielä, kun me kasaillaan, mutta yleisesti ottaen, vaikka me ollaan tapahtumailmoituksissa mainittu, että me aloitetaan lipunmyyntiä aina puoli tuntia ennen elokuvan alkua, niin suomalaiset on kyllä niin kuin jotenkin semmoista kansaa, joka tykkää tulla odottamaan paikan päälle, sillä että se niin kuin puoli tuntia ei riitä. Vaikka teillä ei ole edes ilmaisia ämpäreitä. Niin, ei ole vielä. Sitä ei ollut vielä käyttöä tässä kohtaa, mutta se on ehkä se viimeinen oljenkorsi sitten, jos alkaa noin katsoa. On se harkinnassa ollut monta kertaa. Filmipyörän lokolla, kato siihen sitten. Että, niin. Mutta hämmästyttävän aikaisin kyllä jotkut tulee, että jos se puoli tuntia ei riitä, niin 45 minuuttia tai jopa tuntia ennen sinne päivystelemään. Se on toisaalta hienoa, että on aikahan on kuitenkin arvokasta. Niin. Hei, millaisena näette elokuvan ja elokuvien roolin, siis erityisesti elokuvateattereissa versus nykyään, pystyykö elokuvateatterit ja elokuvat kilpailemaan suoratoistoja vastaan? Mikä on elokuvien ja elokuvateattereiden rooli ja asema näitä vastaan tänä päivänä teidän mielestä? Mun mielestä mä tykkään käydä ensisijaisesti katsomassa elokuvateatterissa elokuvia. Se immersio on niin paljon parempi siellä, kun sä oot varannut siihen sen 1,5-2 tuntia ja sulla ei ole mitään häiriötekijöitä siitä. Se on pimeä sali ja siellä on mukava penkki ja hyvä äänentoisto. Että varsinkin tämmöisessä nykymaailmassa, kun on niin paljon kaikkia kiusauksia ja ärsykkeitä ja niin paljon kaikkea tuommoista niin kuin helppoa hedonismia saatavilla, niin ehdottomasti kyllä niin kuin toivon, että elokuvateatteri tulee säilyttämään paikkansa. Joo, ja kyllä mä niin kuin komppaan. No me nyt tietysti ollaan niin kuin, tämä on varmaan niin kuin filmipyörän niin kuin virallinen mielipide nyt muutenkin, siis sille, että olisi tosi outoa, jos meistä jompikumpi alkaisi julistaa tätä vastaan, mutta siis se, että kyllä mä niin kuin uskon kanssa siis siihen, että elokuvateatterit on kuitenkin niin kuin selvinnyt TV:stä, kotivideosta, niin kuin DVD, VHS:stä ja siis se, että suoratoistot on nyt ollut jo olemassa jonkun aikaa. Kyllä. Ja meillä niitä edelleenkin on. Että siis sinällään, että tuleeko vaikka joku AI muuttamaan taas meidän niin kuin kulutustottumuksia ja muita, niin varmasti tulee, mutta siis se, että tuleeko olemaan niin kuin elokuvateattereita, niin kyllä mä uskon siihen niin, että tulee. Meilläkin nyt sitten on tietysti siis sinällään niin kuin tosi mielenkiintoinen toi konsepti sitten sinällään, niin kuin, että se elokuvateatteri voi niin kuin olla hyvinkin joustava. Sitten tavallaan, niin kuin, että se ei ole kiinteä, vaan että se on liikkuva. Niin uskon siihen niin, että kyllä tässä näin nyt niin kuin ihmiset siellä käy. Huomaa kyllä myös vähän, että jos nyt ihan Finkinosta puhutaan, että siellä on alkanut olemaan vähän uudenlaistakin ohjelmistoa, että siellä pyöritetään paljon noita klassikkoelokuvia ja myös näitä niin kuin, vaikka nyt me käytiin katsomassa itse asiassa Niron kanssa just, oliko se vielä tällä viikolla? Eikö se oli viime viikolla, niin tänään on maanantai. Joo, niin se onkin. Joo, niin käytiin katsomassa Led Zeppelin-dokkari, niin vaikka sillekin oli ihan valtavan monta näytöstä varattu sinne, että en tiedä, olisiko semmoisina elokuvateatterin kulta-aikoina ollut, kun siellä on pyörinyt niinku niitä fiktioelokuvia silleen tosi paljon. Niin. Mennäpä muuten sitten elokuviin. Nyt elokuvaefektit ja näin. Nykyään tuntuu, että joka ikiseen elokuvaan, varsinkin kun puhutaan jostain Amerikan ihmemaasta tulevista ja näin ikään, niin
dumpataan jos jonkinnäköistä tietokoneella tehtyä efektiä ja on vaikka minkälaisia ihan mahdottomia temppuja, mitä todellisuudessa ei nyt kukaan niinku yhdellä kädellä roiku niinku kiitävä helikopterin kyydissä tuossa niinku 5 minuuttia tuossa komeasti ja sitten niinku pikkuhiljaa sä vaan yhdellä sormella näin ikään ja muut, jotain tämmöisiä aivan älyttömiä juttuja. Niin mitä mieltä te olette tämmöisistä suoraan sanottuna yliampuvista tietokoneefekteistä, mitä jossain elokuvissa oikeasti näkee? Tietysti jotkutkin elokuvat, joku Marvelit ja tämmöiset näin ikään, niin niissähän se on ihan arkipäivää, se kuuluukin niihin. Mutta otetaan nyt vaikka joku vaarallinen tehtävä esimerkiksi, nyt esimerkkinä tähän. Joo, kyllä mä tuossa asiassa varmaan vähän semmoista vanhaa koulukuntaa on, että mä tykkään sitä elokuvan kielestä, että siinä voi niin monenlaisilla niin kuin trikkikuvilla ja tehosteilla luoda semmoisia asioita, että ei tarvitsisi käyttää niin paljon tietokoneefektejä. Ja se on mun mielestä niin kuin ollut ehkä yksi inspiroivimpia asioita myös, kun on opiskellut elokuvan tekemistä, niin millä kaikilla tavoilla pystyy muutenkin niin kuin huijaamaan katsojaa ilman, että täytyy ottaa siihen ne tietokoneefektit käyttöön. Mulla ei mitään semmoista niin kuin periaatteellista vastustusta ole niitä efektejä kohtaan, että ei ole niin kuin voimakasta mielipidettä tähän asiaan liittyen, mutta se semmoinen vanhanaikainen tekeminen on ehkä ollut itselle semmoinen helpommin lähestyttävä tapa, niin sitten se tuntuu ominaisemmalta sitäkin kautta. Uskallatko kertoa jonkun asian, millä tavalla, millä katsojaa voidaan huijata ilman, että nyt tehdään jotain trikkikuvaa tai jotain tietokoneella vähän kikkaillaan? Yksinkertaisempana tulee ehkä mieleen se, että ei näytä sitä varsinaista asiaa suoraan, vaan käyttää äänitehostetta, varjoa, jonkun toisen ihmisen reaktiota tai yhdistelee näitä kaikkia. Niin ei tarvitse näyttää mitään, ei tarvitse ajaa autoa seinää päin, kun voi ottaa yhden noista ja noin kaikki 3 ja käyttää niitä. Ja se on ihan lähestulkoon jossain tilanteessa jopa tehokkaampi, voi olla. Tulee vähän semmoinen Hitchcockimainen meininki. Joo, Hitchcock on nyt hyvä esimerkki tuosta. Kyllä. Niin. Joo. Toimisiko muuten tänä päivänä mustavalkoiset elokuvat? Siis varmasti toimii, kyllähän noita nyt sitten sinällään tietysti niin kuin aina välillä tulee niin kuin kuitenkin. Joo. Mitäs tässä nyt on viimeisimpänä katsellut mustavalkoisia? Just Eggersin Lighthouse pari vuoden takaa oli kova. Ja eikö tässä ole jotain ihan meidänkin ohjelmistossa ollut mustavalkoisia? Mä en saa niinku äkkiseltään mieleen, mutta jotain siellä on ollut. Että ihan semmoinen fiilis, että nyt kun mietitään esimerkiksi, kuvitellaanpa esimerkiksi vaikka kuolleet lehdet. Jos se olisikin yhtäkkiä, se olisikin mustavalkoinen. Niin. Olisiko se yhtä vaikuttava? Tosin niin kuin silloinhan niin kuin sehän on muutenkin, siinä ei paljon puhuta, mennään kaurismäkeläiseen tyyliin eteenpäin, niin siinä nimenomaan valoilla ja varjoilla, mustan harmaan valkoisella, erilaisilla sävyillä, sehän saattaisi olla aivan... No, mä sanoisin, että ei. Eikö? Ei olisi yhtä vaikuttava, koska siis se, että kyllähän niin kuin Kaurismäellä niin kuin, tai just siis vaikka nyt kun mietitään sitä kuolleet lehdet ja ylipäätänsä koko tuotantoa, niin kyllähän siellä nyt siis sinällään niin kuin just se tietty värimaailma on jotenkin sellainen, niin kuin, että niin kuin, mikä mulle ainakin itselle, kun mä ajattelen siis niin kuin, jos mä ajattelen vaikka, että miten tästä näkymästä, mitä mä näen nyt, saisi kaurismäkeläisen kuvan, niin tavallaan siis se, että kyllä mä rupeisin niin kuin melkein ehkä just siitä niin kuin lähtisin miettimään, että okei, no mitä kaikkea siitä nyt sitten ehkä pelkistäisi, mitä värejä siellä on ja niin edes poispäin. Että siinä mielessä kyllä mun mielestä ne niin kuin, värit on siellä niin kuin aika oleellinen osio sitä, miten se tekee semmoisen ihme pseudo-Helsingin, mikä niin kuin on vähän jotenkin niin kuin aikaa tai jotain, että se ei niin kuin sijoitu mihinkään. Niin kuin, se ei ole niin kuin nykyaikaa eikä mennyttäkään. Ja niin poispäin. Ja mä uskon kanssa osittain, että sen takia niissä Kaurismäen kuvissa niin kuin jaksaa viipyillä niin kauan, että niissä on aika hienosti mietitty noi värit ja sommitelmat ja muut. Että täällä edes kuuntelija laittaa, että hän oli käynyt isänsä kanssa katsomassa kuolleet lehdet ja oli ollut lievästi sokissa, kun hänen isänsä ilmoitti, että oli ensimmäinen Kaurismäen elokuva, jonka hän oli nähnyt ja ei ollut jopa tykännyt siitä, niin toinen oli ollut sitten kauhuissaan. No mutta makuja on monia. Kyllä. Yksi tykkää ja toinen ei, että... Olisi mielenkiintoista tietää, että mikä se niinku on ollut se erottava tekijä tässä kuolleissa lehdissä, että kaikki muut Kaurismäen leffat on mennyt, mutta nyt tässä oli joku semmoinen, koska onhan ne kuitenkin sillai aika samantuntuisia ja lopulta. Nimenomaan. Jäädään odottamaan, mitä Kaurismäki seuraavana keksii.
Kyllä. Hei, mutta sitten lainaan erästä artikkelia tässä nyt ihan sanasta sanaan suoraan. Eli usein elokuva määritellään audiovisuaaliseksi, kertovaksi ja fiktiiviseksi taidemuodoksi. Silloin puhutaan yleensä perinteisestä elokuvateatterijakelua varten tuotetusta pitkästä fiktioelokuvasta, mutta elokuva voi tietysti olla muutakin, myös dokumenttielokuva ja kokeellinen elokuva. Ne ovat myöskin elokuvaa. Audiovisuaalinen kulttuuri onkin monimuotoista. Se on videotaidetta. Marvel-elokuvaa, kissavideoita, eurooppalaista taideelokuvaa, reaktiovideoita, meemivideoita ja korealaista kauhuelokuvaa ja niin edelleen. Yhdyttekö tämmöiseen toteamukseen? Vai mitä mieltä te olette niin kuin elokuvasta? Tässä nyt elokuva määriteltiin, jos jonkin näköiseen, että kissavideot voivat olla elokuvaa niin jossain määrin, jollain tavalla videot tai videotaidetahan se olisi enemmänkin näin ikään. Niin. No meillä on ehkä myöskin vähän kielellistä kysymystä sit siinä, että esimerkiksi englanniksihan on movies, films ja cinema. Niin tavallaan nämähän on siis silleen vähän erilaisia. Cinema on ehkä sitten sitä elokuvataidetta ja movies niin, saattaa olla sitten popcorniviihdettä ja films on sitten tavallaan ehkä yleisnimi sitten tavallaan vaan filmiltä tulevalle materiaalille ja niin edes poispäin. Että tavallaan mitä on elokuva, niin suomeksi sitä voi sitten kyllähän mekin puhutaan ehkä filmeistä tai kuvista ja niin edes poispäin. Että joo. En ole koskaan miettinyt tarkemmin, että mihin tuon elokuvan määritelmän vetäisi, mutta nyt kun tätä asiaa pohti, niin ajattelin, että siinä voisi olla joku semmoinen rajaveto, että se on oikeasti tehty tietoisesti, se on käsikirjoitettu ja siinä on jonkunlainen tarina sille, että siitä näkökulmasta mä ehkä rajaisin kissavideot ja semmoiset pois, se ei ole vielä elokuva. Joo, se on enemmän sitä video joo, niin. No kaikki muut mä oon valmis hyväksymään, mutta kissavideot saa elokuva. Siis se olisi varmaan ihan kammottavaa, että jos joku oikeasti saisi jotain, kuvitellaan nyt yhtäkkiä tuotantotukea, että teen tuossa täyspitkään kissavideoelokuvan. No, siis riippuu tietysti, että mitä se sitten on. Että tavallaan, että jos se nyt sitten on täyttää joitain elokuvan kriteerejä, niin kai se, kyllähän se sitten voi olla elokuva. Voisi olla dokumentti. Ei, kanssa, joo. Mutta mä aloin jo pelkäämään tyyliä, että Kaurismäki-tyylistä kissavideoelokuvaa. 1,5 tuntia katselet jotain hitaasti liikkuvia kissoja, jotka välillä jotain mulkoilee kameraa tai jotain muuta. Hei, ei. Juo olutta. Tästä tuli mieleen, ehkä 10 vuotta sitten tuli joku koosti semmoisen dokkarin, mikä oli näistä Venäjällä kuvatuista kojelautokameramatskuista. Että niistä saa ihan tunnin mittaisen dokumenttielokuvan vaan kun laittoi niitä yhteen. Niin se nyt on tavallaan, voisi vähän ajatella olevan samanlainen konsepti, kun tämä yhdistelee kissavideoita. Ne on semmoisia tahattomia tilanteita, mitä on vaan sitten. Joo, ja Britanniassa tehtiin kanssa siis sellainen dokumentti, mikä oli pelkästään kuvattu siis turvakameroilla. Että se oli pelkkää turvakamerakuvaa, että ne oli matkustanut siis Englannin halki. Tai en muista, että miten pitkän matka, ja se oli pelkästään CCTV-matskua, niin tavallaan se kertoi just tavallaan siis siitä, että kuinka paljon meitä valvotaan. Että sä voit matkustaa koko maan halki. Ja, siis se, koko ajan sua pystytään seuraamaan. Ja sä et koskekaan kameraan. Niin tavallaan siis se, että se on tavallaan sitten taas dokumentin tavallaan just kanssa tämmöistä videon yhdistelemistä ja niin edes poispäin. Niin kyllähän toinen on nyt sitten taas heti jo ihan dokumenttielokuvalta kuulostaa. Mutta sitten se, että jos se on ihan tavallaan kissavideoita, joita on leikattu yhteen, niin se on. Mutta mä en yhtään ihmettelisi, koska kun ajatellaan se, että tässä silloin kun oli VHS oli kova sana, niin joku 1,5 tunnin takkavideo oli kova sana. Niin. Mietit, että sä laitat koneet oikeasti, sä laitat sinne VHS-nauhuriin kasetin sisälle ja sitä myytiin muutamana vuotena joulun aikana ihan älyttömästi. Telkkarissa pyörii 1,5 tuntia takan leimutusta, takkavideo. Mä en tiennyt, että tommosia on myyty VHS:llä, koska mä katselen YouTubesta noita välillä. Mä en tiennyt, että mä ajattelin, että tää on ollut mun idea, mutta mä en halua tietää, mitä muita erikoisuuksia sun elämään kuuluu. Nimittäin nyt on pakko ottaa hyvät naiset ja herrat musiikkia. Tässä on Ennio Morricone tulee Mission Vladimiri italialaisesta elokuvasta vuodelta 1965. A drink that's a bombshell, Bloody Mary, the kind of a brew that hits and you catch your breath. There is yet another
Bloody Mary, that is not a drink, but it's a weapon of death. A strong drink, a big bomb, Bloody Mary. If you want it, come and buy it. It might cost you your head, and body you'll be dead, but you'll be rich for Bloody Mary, Bloody Mary. So put down your high stakes for Bloody Mary, you gambling man. It's time that you show your hand. I'm selling the big bomb. Oh, Bloody Mary, it'll give you the power to be the king of the land. A strong drink, a big bomb, Bloody Mary. If you want it, come and buy it. It might cost you your head, and buddy, you'll be dead, but you'll be rich for Bloody Mary, Bloody Mary. The same price, buy a slide. The same price, buy a slide. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Täällä jossain tuossa mainitsin muun muassa Marvel-elokuvat tässä tovi takaperin, niin ennen kuin kerron tuon yhden, niin täällä on maininta, että Martin Scorsese ihan asiallisesti lausui mielipiteensä Marvel-elokuvista, että ne ovat poppariviihdettä ja joku otti siitäkin sitten hekumaa. Niin. Sitten pitääkö studiovieraat itseään sinefiileinä muuten? Sinefiili. En kyllä lähti sitten kutsumaan sinefiiliksi muuten kuin silleen ehkä ironisesti, mutta niin joo. Ja siis kun on tavannut semmoisia oikein kunnon sinefiilejä, joilla on siis niin kuin 2000 DVDtä ihan vaan siis silleen lämpimikseen. Niin kuin, ja että tavallaan, ja se ei missään nimessä ole niin kuin se koko kattaus, mitä sieltä löytyy. Niin tavallaan siis se, että tuossa on vähän niin kuin just sitä semmoista samaa, että kuinka uskaltaa kutsua itseään niin kuin jonkun asian faniksi. Aivan. Kun on tavannut niitä, jotka on siis ihan oikeasti niin kuin fanaattisia, niin kuin vaahtosuussa faneja tyyppisiä. Niin siis se, että kyllä mutta, nyt siis... Niin, anteeksi keskeytin, mutta ei välttämättä tämmöinenkään henkilö vielä, niin kuin, onko nyt sitten, puhutaan vaikka musiikin keräilystä tai elokuvien tai muuta, niin eihän välttämättä, vaikka sulla olisi minkälainen kokoelma, niin ei se välttämättä sano, että sä olet niin justiinsa, vaikka nyt elokuvista puhutaan, niin sinefiili. Niin, miten se määritellään? Nimenomaan, että missä se raja menee. Et meikäläiselläkin on eräs tämmöinen musiikin harrastaja, kun hänelle menee kotiin, avataan ulko-ovi, pääset siitä niin kuin eteisestä eteenpäin, niin sen jälkeen seinät lattiasta katsoo pelkkää äänilevyä. Ja ei hän niin kuin pidä itseään minään kummosena levyjen keräilijänä. Niin. Aina on lisää levyjä kerättäväksi. Kyllä, että tekee kyllä niiden sitten kanssa niin kuin bisnestä ja muuta. Siellä on jukeboksi yhdessä nurkassa ja muuta. Että, joo. Mutta kun itse varmaan, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että on aika monia kiinnostuksen kohteita, että just varmaan puhutaan Miron kanssa jostain samoista ihmisistä osittain, ketä tunnetaan, ketkä niin kuin on koko elämänsä silleen ikään kuin, elänyt ja hengittänyt elokuvaa, että on varmaan niin kuin monin kerroin katsonut elokuvia siihen nähden, mitä itse on. Mutta sitten taas, en mä tiedä, kun sitten taas siis silleen, niin kuin, että mä en... Että esimerkiksi, että jos lähdetään vaikka tekemään jotain tuommoista niin kuin leffa-visaa tyyppisesti tai jotain niin kuin trivial pursuit-tyyppisiä niin kuin leffakysymyksiä ja muita, niin kuin, että on tällaisia käveleviä IMDb-henkilöitä, jotka tietää siis ihan kaiken. Niin kyllä mä niissä niin kuin häviän. Mutta sitten tavallaan se, että mun sitten niin kuin työ, mihin mä käytän niin kuin, käytännössä niin kuin kaikkein eniten aikaa, niin sehän nyt sitten loppujen on, niin kuin, että joko mä oon elokuvateatterissa töissä tai sitten mä keskustelen niin kuin
tämän Box of Earth Filmsin kanssa niin kuin elokuvista ja niin edes poispäin. Et Niin, siinä ja mielessä, sä myös teet elokuvia ja, Niin. ja joo, totta. Ja mäkin niin. oon tehnyt niitä jonkun verran. Niin. Meillä on ehkä tekemisnäkökulmaa kyllä siihen niin, asiaan että tavallaan, sitten. että mitä se sitten niin kuin on. Siis sanotaan näin, että just siis semmoinen, niin kuin, että en ole siis, itse mä en missään nimessä just kanssa, niin kuin, en sanoisi itseäni niin kuin keräilijäksi. Että ei niitä niin paljon ole, niitä DVDitä. Sitten, että uskaltaisi sanoa, että olisi semmoinen niin kuin kunnon elokuvakeräilijä. Tässä kun kummatkin kuitenkin teillä on siis selkeästi taustaa ja pystytte tekemään elokuvaa, niin ei ole tullut mieleen tehdä filmipyörästä vaikka pientä lyhyttä dokumenttielokuvaa. No tässä pitäisi itse asiassa olla tekeillä nyt jossain kohtaa kevättä. Me ollaan tämän Kallamaajarin kanssa kuvattu semmoista pienimuotoista. Sanoinko mä kuvattu? Piti sanoa, että suunniteltu kuvaavamme tämmöistä pienimuotoista pätkää, joka tuli sitten näytille näihin juhlanäytöksiin, mutta tämä on ollut vielä silleen ihan suunnitteluasteella. Ja My Day-video myöskin ihan siis Niin. niin kuin loppuksi vähän niin kuin mainoskäyttöön. Niin, kyllä, myöskin, kyllä, niin kuin joo. Siis se, että kuvataan sitä niin kuin meidän tekemistä, jotta voidaan sitten niin kuin Joo. näyttää se sitten niin kuin ihmisille. Joo. Ja mulla on siis, kun on elokuvaa itsekin opiskellut aikaisemmin ja jonkun verran siellä työskennellyt, niin mulla on nimenomaan toi dokumentaarinen kerronta sille aika lähellä sydäntä. Ja mä kyllä haeskelen semmoisia aiheita niin kuin jotenkin passiivisesti, että voisiko jossain olla joku aihe, mistä voisi lähteä tekemään. Ja mä en ole ehkä tähän filmipyörään vielä itse semmoista kulmaa löytänyt, että mitä kautta lähtisi tekemään. Ehkä ton historian kautta voisi löytää jotain. Tässä tietysti tuli mieleen, että kun sä olet tavallaan filmipyörässä niin kuin sisällä, niin sun on ehkä vaikea lähteäkin sitten siitä tekemään, että tavallaan sun pitäisi ehkä pyytää joku, joka katsoo tilannetta ulkopuolelta ja Kyllä, näkee sen sitten, näkee sieltä, että hei, että tämä on tällä ja tällä, että lähdetään tästä tekemään, että olisiko tämmöinen sitten mahdollinen? Se voisi tietysti ajatus. olla jo. Kyllähän se ulkopuolinen näkökulma aina. Sieltä löytyisi varmaan jotain hienoja juttuja. Niin. Mutta sitten otetaan tämmöinen heitto tähän, että vuosikymmeniä on saanut huomata sen, että kriitikot haukkuu lehdissä jonkun elokuva, että se on täyttä sontaa, se on ihan karmea. Näyttelijät ei osaa tehdä mitä on, klaffi, mokia ja vaikka mitä näin tyyli. Ja kansa juoksee katsomaan. Ja sitten taas toistepäin. Sitten kun kriitikot ylistää maasta taivaan että nyt on semmoinen elokuva, että voi kuulkaa, että siis tämähän on jumalten tekemään ja muuta, että ihan mahtava taideteos ja kaikkea. Ja katsojia on kourallinen. Niin. Mikä tässä oikeasti on, että onko katsojilla, onko suurella yleisöllä oikeasti niin huono elokuvan maku kriitikoihin nähden vai mikä siinä on? Ja sitten vielä, että kun kriitikot käyttää monta kertaa semmoista mielenkiintoista tapaa ilmaista asioita, eli yksinkertainen asia mainitaan joskus vähän monimutkaisilla sanamuodoilla, niin siinä lukijakin katsoo, että hetkinen, mitäköhän tuo nyt kertoo? Kyllä. No. Niin. Tämä on niinku yksi sellainen niinku aihe, mikä on mua ainakin itse nyt mietityttänyt ihan aika aktiivisestikin. Mä oon käynyt nyt jonkun verran myös keskusteluja siis yläkerran naapurini Niilo Rantalan, joka on hän on siis tällainen sinefiili, elokuvaharrastaja. Terveisiä sinne. Terveisiä hänelle ja hänen kanssaan ollaan puhuttu. Hän on siis myös kirjoittanut jonkun verran elokuvakritiikkiä ja tekee niinku sen kanssa myöskin ihan niinku töitä. Niin tavallaan siis se, että onko siis sitä sellaista objektiivista niinku totuutta. Kuka sen määrittää, että onko se elokuva hyvä vai ei ja muuta vastaavaa. Niin siis se, että jos se yksi kriitikko tykkää siitä niin, tai ei tykkää ja sitten taas kansa tykkää tai ei tykkää. Niin tavallaan siis se, että ne on niinku ihan hirveän vaikeita mittareita ylipäätänsä sitten silleen, että en mäkään nyt usko missään nimessä siis siihen niin, että se mikä tekee eniten rahaa, että se, että se nyt olisi niinku se kaikkein paras elokuva, niin ei missään nimessä, eihän se nyt niin kuin, ei sitä voi sillä lailla mitata. Mutta sitten taas se, että niin kun, kuka nyt sitten on se, jolla on se jumalainen maku kriitikkona niin kun todeta, että tämä näin nyt oli sitten tosiaan siis sitä sellaista niin kun oikea alkuperää, jota niin kun meidän pitäisi kaikkien vaalia ja muuta, niin tuo on hirveän vaikea kysymys. Ja mä niin kun itse luulen, että mä ehkä niin kun painin nyt just nimenomaan tällä hetkellä ton kanssa, että mitä mä siitä ajattelen. Joo.
Mä en oikeastaan hirveästi osaa tuohon lisätä silleen, aika samoilla linjoilla. Mä pohdin vaan, että onkohan se vähän tuolla niin kuin musiikin ja muidenkin taidemuotojen puolella sama, että on se tavallaan semmoinen tietty sisältö, mikä miellyttää isoja massoja, ja sitten on se vähän semmoinen elitistinen kriitikkoporukka, joka on silleen sitten vähän semmoisen enemmän korkeakulttuurin perässä. Mutta semmoisen ajatuksen toi herätti, että tässä noita filmipyörän ohjelmistoja miettiessä saa kyllä ehkä toimia vähän semmoisena niinku kansan niinku äänenä tai niinku kansankriitikkona silleen, niinku, että miettiä, että mikä niitä vaan kiinnostaa. Että siinä aika lailla kyllä laittaa semmoista niinku omat niinku kiinnostukset sivuun ja miettii ihan puhtaasti sitä kautta, että mikä ihmisiä voisi kiinnostaa. Joo. Niin, joo. Onko teillä käynyt sitten, jos unohdetaan nyt sillä, että tämä filmipyörät olette mennyt joskus elokuviin. Onko käynyt näin, että te olette lukenut jotain arvosteluja ja siellä on se kriitikko A ja kriitikko B ja joku kolumnisti kertonut tyyli, että joo, että tämä on ihan katsomisen arvoinen elokuva. On ihan hyvä, että laadukkaat näyttelijäsuoritukset ja kuvaus oli tyylikästä ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja sitten sinne penkkii suuret toiveet ja blää. Eihän tämä ole ollenkaan semmoinen. Että vähän niin kuin mainoksen uhri tavallaan. Tuleeko jotain tämmöistä elokuvaa mieleen? Musta tuntuu, että mulla on jossain niin kuin muistojen sopukoissa tommosia on, mutta mä en saa nyt niin kuin tiettyä esimerkkiä tähän sanottua. Täytyy sanoa siitä Coppolan viimeisimmästä, että siinä mulla kävi vähän niin kuin päinvastainen silleen, että sai niin kuin aika huonoja arvosteluja. Ja mä olin koettanut välttää niiden arvostelujen lukemista, mutta mä vahingossa näin Hesari-appissa arvostelun, pelkästään otsikon. Ja siitä tuli vähän semmoinen itseään toteuttava ennuste, että sit mä en niin kuin Mä koitin antaa sille elokuvalle mahdollisuuden, mutta se ei vaan niinku, se ei lähtenyt. Se ei auennut. Ei auennut, joo. Ja siis tässä on niinku, mulla itselleni ainakin niin aika vähän tulee seurattua niinku elokuvakriitikkoja. Kyllä niitä kuitenkin siis niinku väkisinkin siis jonkun verran lukee, tai sanotaan näin, että mä en niinku välttämättä uskon niitä niin paljon, mutta niin se, että niin kun, mulle yleensä siis tulee niin kun, siis just sen läheiset sinefiiliystävät, jotka niin kuin katsoo niin paljon, niin sitten se, että niiltä tulee enemmänkin sitä, että kannattaa käydä tsekkaamassa. Ja ehkä siis se niin kuin kaikkein isoin tämän tyyppinen tilanne, mikä mulle on käynyt, niin on ollut siis Star Warsin niin kuin Force Awakensissa, että mulle kehuttiin sitä elokuvaa, että nyt että niin kuin voima on herännyt, että käy katsomassa ja muuta. Ja sitten mä menin sinne elokuvia, kun se alkoi, niin mä olin vielä siis silleen, niin kuin, että wow, että nyt me ollaan niin kuin, nyt me ollaan siis siinä niin kuin alkulähteellä ihan siis silleen, että mutta sitten kun se elokuva niin kuin eteni pikkuhiljaa enemmän ja vastaavaa, niin mä aloin tajuamaan, että mä olen kerta kaikkiaan väärässä paikassa. Sussa alkoi voima heräämään, mutta vähän toisenlainen voima. Kyllä, toisenlainen voima. Joo, todellakin. Hei, elokuvissa nykyään monissa teattereissa on mahdollisuus myöskin nauttia muutakin kuin pelkästään sitä popcornia ja limpparia. Onko teillä ollut tämmöisiä näytäntöjä vai jos ei, niin onko kyselty? Meillä on muutamissa tapauksissa ollut siinä jotain anniskelupistettä lähistöllä ja on jotain glamniruokakojuakin ollut. Joo, nepä ne oikeastaan. Ne on ollut pitkälti noita ulkoilmanäytöksiä tai Vilpalan filmijuhlat tai tämän tyyppisiä. Miten te koette itse tai ajattelette tosiaan tämmöisistä elokuvanäytännöistä, että siellä nyt sitten oikeasti, että periaatteessa mä tässä otan samalla nyt sen kaljan ja katselen elokuvaa ja olen elokuvateatterissa. Mä oon ihan fine sen asian kanssa. Joo. Niin. Kyllähän sitä niinku tulee itsekin tehtyä sitten kuitenkin, että niinku, niin. Eihän se nyt ole siis niin kuin, että tavallaan niin kuin riippuu siitä elokuvan etiketistä myöskin siis se, että just jos kyseessä on tällainen niin kuin sing-along juttu, että lauletaan mukana tai että saa heittää repliikkejä ja saa olla ihan vaikka kännissäkin siellä, niin sittenhän se on ihan niin kuin täysin ok. Mutta sitten se, että jos menee ihan vaan tuonne niin kuin normileffaan ja on siellä umpihumalassa ja huutelee ja muuta, niin en mä nyt sit siitä tietysti tykkää, mutta muuten niin totta kai. Tästähän ei ole kuin joku vajaa parisen vuotta, niin Helsingissähän niin eräs näytös jouduttiin keskeyttämään jopa tämmöisen epämääräisten öykkääjien toimesta tyyliin. Ja siellä sitten oli henkilökunta joutunut vähän aikaa niin kuin rauhoittelemaan, että nyt ihan oikeasti, että täällä jotkut haluaisi katsoa oikeasti elokuvaa. Saatko muistamaan, mikä leffa siinä oli? Valitettavasti en. Se olisi kiinnostavaa tietää.
Kyllä se varmaan, jos lähdetään tuolta netin syövereistä se kaivamaan, niin siitä varmasti se uutinen löytyy, että Joo. tuossa, mutta tähän hätään en valitettavasti. Sen verran vanha lahopää. Joo. Kun Häijyt 2 on tullut vielä silloin, niin se on niin. Sen tyyppinen olisi voinut olla. Niin, no todella, hei, katsotaan löytäisinkö seuraavan kappaleen aikana. Otetaan tuosta New York Stories-nimisestä Procol Harum soimaan, ja tämä oli vuodelta 1989, eli nyt ihan väärin muista tuo leffa. Conquistador, your stallion stands in need of company. Like some angel's haloed brow, you reek of purity. I see your honor-plated breast has long since lost its sheen, and in your death-mask face there are no signs which can be seen. Though I hope for something to find, I could see no place to unwind. Conquistador, vulture sits upon your silver sheet, and in your rusty scabbard now the sand has taken seed. And though your jewel-encrusted blade has not been plundered still, the sea has washed across your face and taken of its fill. Though I hope for something to find, I could see no place to unwind. Conquistador, there is no time. I must pay my respect. Though I came to jeer at you, I leave now with regret. And as the gloom begins to fall, I see there is no only all. Though you came with soul held high, you did not come here, only die. Though I hope for something to find, I could see no place to unwind. Though I hope for something to find, I could see no place to unwind. And though I hope for something to find, I could see no place to unwind. Kyllä, Procol Harumia myöskin elokuvissa, eli New York Stories-nimisestä elokuvasta löytyi tämmöinen pätkä. Ja siellähän oli sitten jo ihan kuuntelijat täpinöissänsä. Ensi yönä saattaa tulla mahdollisesti lisää, eli Yöradio muuten kello 22, Reikä, Leipä ja Lapio alkaen. Mutta hei, nyt sitten sana vapaa. Siitä saa kuule kehua filmipyörä ja mainostaa oikein kunnolla. No, tulkaa elokuviin. Me, siellä Pirkanmaallahan me pyöritään pääsääntöisesti, että me käydään kevät- ja syyskausi tuolla kunnissa toteuttamassa säännöllisiä viikonloppunäytöksiä, ja niitä kuntia tosiaan oli Nokia, Ylöjärvi, Lempäälä, Pälkäne, Orivesi, Ruovesi, Hämeenkyrö, unohinko jonkun, Pirkkala. Joo, siinä on ne säännölliset paikat, ja näiden lisäksi meillä on ulkoilmakiertue tuossa elokuun alkupuolelta syyskuun puolenvälin paikkeille. Niitäkin toteutetaan pääosin tuolla Pirkanmaan alueella ja Tampereella, ja sitten siinä on Vilpalan filmijuhlat siihen päälle syyskuun puolenvälin paikkeilla. Niin joo, meidän toiminta on riippuvaista siitä, että ihmiset tulee katsomaan elokuvia, ja niin toivomme, että tulette jatkossakin, jos siellä on paikalla jotain meidän kuulijoita. Pakko kysyä tässä kohtaa, että jos joku haluaisikin oikeasti yksityisnäytöksiä ja asustelee vaikka täällä Vantaalla tai pääkaupunkiseudulla ja kuullut, että hei, tämmöinen yritys olisi filmipyörä, että ottaa teihin yhteyttä, niin mitenkä on? Lähteekö pakettiauto pääkaupunkiseudulle ja suurin piirtein minkälainen kuluerä olisi, jos oikeasti joku haluaisi nyt sitten yksityisnäytöksen? Se
se näytöksen hinta riippuu kovin paljon siitä, että mikä elokuva siihen valitaan ja kuinka paljon katsojia tulee, ja etenkin toi katsojamäärä, mutta sanotaanko, että useimmiten se menee sinne johonkin 1,5–2 tonnin välimaastoon kokonaisuutena. Ja totta kai se on sitten kannattavampaa ottaa siihen samaa syssyä useampi näytös, jos on vaan mahdollista, koska suuri osa niistä kuluista tulee myös siitä, että me tullaan Tampereelta asti 2 hengen voimin kasaamaan se näytös ja muut tämmöistä, että jos siihen ottaa sen vaikka 3 leffaa samalle päivälle, niin se ei juurikaan nosta sitä hintaa. Se tavallaan, ne kulut tulee sieltä kaikkialta muualta. Eli siinä on semmoinen pienois filmifestivaalin mahdollisuus. Kyllä, voi pitää vaikka niin, että siinä on joku lasten näytös aluksi ja sitten on vaikka niin kuin pari aikuisten näytöstä ja silleen, että saa vähän kaikille jotain. Ja juurikin tähän liittyen, niin nyt tietysti halutaan mainostaa myös siis sitä, niin että tulkaa tosiaan ihmeessä. Yksityiset ihmiset tulkaa elokuviin, mutta myöskin siis se, että jos tätä kukaan sellainen taho kuulee, joka haluaisi juurikin järjestää siis yksityisnäytöstä, on se sitten niin kuin firman tykypäivään tai ihan vaan niin kuin haluaa omalle takapihalleen järjestää filmifestarit tai muuta tämmöistä yhteistyötahoa niin kuin haluaa luoda, niin olkaa ihmeessä yhteyksissä. Filmipyörän nettisivuilta löytyy meidän yhteystiedot ja eritoten nyt sitten justiinsa toi niin kuin yritys- ja yhteistyö kyselyt, niin ne voi laittaa suoraan miro@elokuvakeskus.fi sähköpostiosoitteeseen. Ja jos jollakin menee ohi, mutta ja muistaa vaan, että Roll FM:llä olette olleet vieraana, niin sitten voi meikäläisä kyllä vaivata, niin kyllä mä sitten ohjaan kysymykset teille päin. Että mahtavaa, kiitoksia. Ei mikään ongelma. Mutta mennään ennen kuin päästetään teidät sitten jatkamaan eteenpäin maailmalle tuossa ja tästä eteenpäin sitten hetken kuluttua tuonne kello 15 saakka tulee rautaisia lankoja, niin kansainvälisestä toimintaa kerroit jo jonkun verran tuossa. Onko nyt siellä teillä joku tulossa? Suunnitteletteko hahmotellut jo jotain mahdollisesti? Joo, siis vielä tästä Box of Earth Filmsista, eli mihin mulla aikaa kuluu niin ihan yhtä paljon kuin filmipyörään, ellei jopa enemmänkin viikosta, niin meillä on siis tosiaan tällä hetkellä ollaan kasattu siis tällaista niin kuin pakettia, mitä me niin kuin ollaan noilla elokuvamarkkinoilla niin kuin etsitty nyt siihen niin kuin yhteistyökumppaneita. Eli mä olin nyt tuolla European Film Marketilla helmikuussa ja lähden sitten Cannesiin Marché du Filmille niin kuin promoomaan tätä niin kuin tätä kauhuelokuvaa. Tätä kauhuelokuvaa, mistä niin kuin The Children nimistä kauhuelokuvaa ja siihen on niin kuin olemassa jo siis jonkinnäköisiä soft attachmentteja, eli tällaisia niin kuin mitä nyt sitten suomeksi onkaan niin kuin letter of intent on niin kuin tällainen kirje, mitä annetaan siis silleen, niin kuin, että jos toteutuu, niin ollaan messissä. Niin siinä on muun muassa niin soft attachmentti tuolta Bill Moselilta, joka on ollut siis Texasin moottorisahamurhaaja 2. ja Rob Zombien leffoissa. Ja siinä on myöskin levittäjältä kanssa niin soft attachmenttia. Ja nyt etsimme siis niin kuin, noita osatuottajia ja tuotantomaita ja niin edes poispäin, että saadaan sitä niin kuin varmaan rahoituksen kanssa on myöskin aikamoinen työ ja tekeminen, että semmoisen saa. Oletteko miettinyt, että kuinka suurella budjetilla tämmöinen elokuva sitten toteutuisi ja onko sitten Seolilta haettu mahdollisesti tähän jo tukea? Siis tällä hetkellä niin meillä itse asiassa ollaan palkattu toi Debbie Brubaker, joka on San Franciscossa toimiva linjatuottaja, niin hän tekee meille sellaisen niin kuin tarkan budjetin ja aikataulun. Oikeastaan se on niin kuin osa nyt sit myös just tätä, että minkälaista pakettia luodaan, jotta se pystyy niin kuin esittelemään ja myymään. Niin tavallaan siis se, että se on nyt jotain sellaista, mikä tällä hetkellä kiinnostaa itseäkin nähdä jo, että mikä se on sitten se niin kuin lopullinen hinta, niin kuin lappu sitten sille niin, että mitä lähdetään niin kuin etsimään. Mutta siis se, että muuten sitten tosiaan niin kuin, ihan siis niin kuin amerikkalaisia yksityisiä niin kuin rahoittajia ja sitten niin kuin, riippuen sitten siitä tuotantomaasta, että mikä saadaan sitten siihen niin kuin kiinnitettyä, niin sitten tavallaan se, että sieltä myöskin niin kuin lähdetään sitä rahaa etsimään. Toivottavasti yksi tuotantomaa olisi Suomi. Se on myös vielä siis tosiaan kysymysmerkkinä, ja jos näin on, niin sitten tietysti koputellaan niitä Sessin oviakin sitten monin nyrkein. Ja sitten alkaa tietysti se hirveä näyttelijöiden metsästäminen. Kyllä, joo. Niin, se on sitten jo taas ihan oma hommansa. Varsinkin kun sanoit, että niin kuin lapset siellä teurastaa niin kuin toisiaan, niin oikeiden lapsinäyttelijöiden
löytäminen. Se tulee olemaan haaste, mutta kyllä siihenkin jotain erilaisia kikkoja sitten aina tietysti keksitään, että Joo. ja niin edes poispäin. Me ollaan jo vähän liian vanhoja. En mene enää pikkuteena vastaan, niin en voi lähteä. Valitettavasti. Muuten oltaisiin pyydetty tietysti mukaan. Mä voin tulla uhriksi. Joo, no niin. Joo, jos tarvitaan niinku oikein rumanäköinen kaveri, joka niinku teilataan elokuvassa, niin mä voin tulla kyllä tässä kohtaa. Filmipyörä, loistava. Henrik Mäki, Miro Seppänen. Todella hienoa, että pääsitte tulemaan paikan päälle ja kertomaan, mikä filmipyörä on ja mitä teette ja millä tavalla pyörii. Ja 30 vuotta jo, ja Pirkanmaan elokuvakeskuksen alaisuudessa nykyään, tai yhteydessä, jos näin voisi sanoa, ehkä pikemminkin. Se on ihan hyvin sanottu. Missä seuraavat elokuvat ja mitkä elokuvat? Tulevana viikonloppuna Pirkkalassa, ja siellä on pitkälti noin, mitä tuossa aikaisemmin sanottiin, että kesäkirjaa, mitäs siellä oli muuta? Risto Räppää ja Koiramiestä, Ei koskaan yksin, Häjyt 2. Joo. Olisikohan se ollut? Se taitaa olla aika pitkälti siinä, niin. Joo, näin luulisin. Eli niillä elokuvilla mennään. Joo. Kyllä. Hei, minä kiitän teitä. Hienoa, että olitte paikan päällä. Kätellään ihan reilusti niin kuin asiaan kuuluu täällä ja laitetaan vielä yksi kappale ja tässä. Kiitoksia paljon. Kiitoksia. Kiitokset. Tässä mennään western puolelle.